Aurinko paistaa ja neljäs luento on alkamassa. Mitkä on tunnelmat? Tunnelmat on kyllä toiveikkaat. Tässä on tämän kevään luentosarja mun mielestä, tai mun kannalta ajatellen, on ollut erikoisen kiinnostavaa sen johdosta, että nämä on ollut musta rakenteellisesti jänteviä ja kiinnostavia nämä toteutukset, kuten viime kerralla erikoista mä koin. Oli sellaisia kaaria ja sellaisia tavallaan takautumia tai temaattisia edelleen kehittelyä, jotka oli vähemmän ilmeisiä, niin tämä on se ote, mitä tänäänkin tässä toivottavasti tapahtuu. Kuitenkin niin, että sitten siihen sisältyy sellaisia yksittäismelodioita, jotka jäisi soimaan ihmisten mieliin herännäisinä. Okei, hyvät ystävät, bööö. Meillä on nyt neljäs luento alkamassa tästä kokonaisuudesta. Kiitos viime kerran heittäytymisestä ja keskittyneisyydestä ja myöskin niistä referaateista, mitä aika monet on kirjoittaneet ja niiden yhteydessä sitten, kun ihmiset on kiteyttänyt sitä, että mikä on ollut se anti keskeisesti sulle itsellesi, on ollut, mitä me ollaan katsottu niitä nyt tähän mennessä, hyvin kiinnostavia. Siinä oli deadline keskiyöllä viime yönä. Mä oon pahoillani, että mä unohdin mainita tästä viime luennolla, että tällainen deadline oli tulossa, mutta mä melkein epäin, että jos joku vielä tämmöisen referaatin lähettää, niin pääsistentti Korhonen suhtautuu siihen ymmärryksellä. Nyt tänään niin meillä on siis luova hulluus teemana, niin vielä sellainen pointti, että jos joku tarvitsee vielä ryhmää, tai täällä on muuten paikkoja, jos joku tarvitsee ryhmää, niin jälleen tauolla se onnistuu. Joo, herra, täällä on paikka tässä oikealla aika hyvin. Niitä ei näy sieltä, ehkä katsoo. Niin tosiaan tauolla niin voi tämän ryhmän suhteen niin tulla tähän eteen, niin Jaakko ja Iida organisoi asian. Tämä meidän teema tänään, luova hulluus, sikäli noin lähestymistavallisesti on linjassa sen kanssa, mitä me ollaan tässä tähänkin asti tavoiteltu. Sikäli, että me ollaan yhtäältä haluttu katsoa eteenpäin. Mutta samanaikaisesti, kun me haluttu katsoa eteenpäin ja luoda sitten tilanne, minkä sisällä ihmiset vois, niin omassa mielessään ajatuksellisesti suuntautua eteenpäin niin, että se, mitä sitten todellisuudessa edessäpäin toteutuu, olisi enemmän linjassa sen kanssa, että mitä sä tavoittelet, mitä sä haluat, mikä sun pyrkimys elämässä on kaiken kaikkiaan, niin lähtee liikkeelle niin siitä, että mitä nyt on. Ja nythän yksi sellainen kantava idea, mitä minulla tässä kaiken kaikkiaan, niin kulkee keskeisesti sellaisena perusnäkemyksenä läpi tämän tarkastelun, on se näkemys, mun mielestä tosiasia, että meillä on sellaista voimavarastoa, mikä eri syistä vaan ei tällä hetkellä ole käytössä, ja johon liittyy tähän mun mielestä tosiasiaan, joka siis tarkoittaa sitä, että on olemassa jotain, mutta se jokin, mikä on olemassa sulla, ei eri syistä ole sun luovassa käytössä, jos ajatellaan tämän päivän pääteemaa, niin tarkoittaa toisella tavalla sanottuna sitä, ja ehkä vielä voimakkaammin sanottuna sitä, että jos ajatellaan, että on jotain, mitä on olemassa, mutta sitten on toinen kysymys se, että missä mitassa joku ihminen tietää, että se, mikä on olemassa, tietää, niin on tietysti erityisen selvää, että sä et mitenkään voi tietää niistä erilaisista sun voimavaroista, koko totuutta, mitkä liittyy sun mahdollisiin luoviin toimiin, sun elämän avautuvuuden ulottuvuudessa, niissä erilaisissa tilanteissa, mitä sitten erilaisiin vuorovaikutusympäristöihin, mitä sun elämässä tulee vastaan, syntyykään. Tässä mielessä tämä lähestymistapa, jos ajatellaan tulevaisuuden katsomista tämän tilanteen sisältä, on määritellyllä tavalla sisäänrakennetusti, voi ajatella ehkä toiveikas, tietyllä tavalla positiivinen, mutta mun mielestä
realistisesti positiivinen. Et siis, et mun kannalta on hirmu tärkeä se, että me emme ole tässä jonkun hokema positiivisuuden pohjalta liikkeellä, jolla silläkin voi olla oma arvonsa, mutta me mun mielestä ei olla liikkeellä mistään hokema positiivisuudesta käsin tai jostakin sellaisesta ikään kuin ideologisesta väittämästä käsin, vaan realistiselta pohjalta haluamme katsoa, mitä meidän luovuus voisi tarkoittaa tästä eteenpäin. Ehkäpä vieläpä niin, että jokin ajattelun prosessi, mikä syntyy, jokin oivalluksen tapahtuma, mikä ehkä tapahtuu tässä salissa, olisi sellainen, joka veisi sitten sun kokonaisjärjestelmää, sitä, mitä sä ihmisenä olet kaiken kaikkiaan, tuntevana olentona, niin eteenpäin siihen suuntaan, mihin sä haluat kaiken kaikkiaan mennä. Ja nyt lähtisin liikkeelle tällaisesta avainsanasta. Täällä on yksi sellainen työskentelytapa, mikä meillä täällä on, siis olettama, jonka mukaan on hyödyllistä ryhmitellä ajattelu, saattaa ajattelu liike käyntiin jostakin avainsanasta käsin, mikä tarkoittaa sitä, että joku toinen sana olisi voinut myöskin toimia siinä samassa tartuksessa, mutta eri syistä, niin mä valitsen nyt tämän meidän luovan hulluuden käsittelyn alkusanaksi, käsitteen alkuehdot, koska tietysti meillä on jotkut alkuehdot. Ja, kun mä tutustuin Jorma Uotiseen aika pian sen jälkeen, kun hän palasi takaisin Suomeen, oltua sitä ennen Pariisin oopperassa, niin mua kiinnosti niin se Jorman tapa niin tehdä koreografioita. Ja sitten, joka tietysti on mulle ihan täysin vieras alue, koko tanssi oikeastaan oli mulle vieras alue. Mä olen itse harrastanut tanssia, mä olen niin ymmärtänyt tanssia mielestäni. Mutta mua kiinnosti niin, Jorma Uotinen henkilönä ja toimijana. Niin mä kysyin Jormalta, että kun sä lähdet rakentamaan tuollaista koreografiaa, niin mistä sä lähdet? Ja Jorma sanoi näin, että kun hän lähtee rakentamaan tämän koreografiaa, niin se voi lähteä oikeastaan mistä tahansa, että se voi lähteä vaikka jostakin tuolista, vaikka tästä tuolista. Että jos sä ajattelet tätä tuolia, niin sä voit ajatella, että onko joku tulos tähän tuoliin. Tai että onko joku just lähtenyt tästä tuolista. Tai että mihin tätä tuolia käytettiin hetki sitten ennen kuin se asettui tähän, missä se nyt on. Ja siis se koreografia, Jorma sanoi, voi lähteä esimerkiksi tästä tuolista, joka mun kannalta, joka tulee tiedetaustasta, yliopistotaustasta, tällaisesta rationaalisen älyn kulttuurin käsitteellisestä taustasta, mitä filosofia on länsimaisessa mielessä, niin tämä tuntui ihan ällistyttävältä. Ikään kuin, että sä voisit hyväksyä noin laajalti ne alkuehdot, mistä joku ihan niin kuin valtava juttu voisi lähteä liikkeelle. Ja no nyt jos me ajatellaan sun elämää ja ajatellaan sitä sun elämän teemaa suhteessa johonkin, sanotaan, tanssiproduktioon, niin sun elämä on aika paljon isompi juttu kaiken kaikkiaan, myöskin niiden erilaisten mahdollisuuksien kautta, mikä siihen sisältyy, niiden muovaltavuuksien ulottuvuuden kannalta, mikä siihen sisältyy, kuin joku esimerkiksi vaikka tanssiteos. Mihin nähden voisi ajatella, että no, minimaalisesti varmaan haluttaisiin nyt olla liikkeellä niiden alkuehtojen suhteen ainakin yhtä liberaalilla linjalla kuin jonkun tämmöisen koreografian rakentamisen osalta on perusteltua, jos joku on koreografi, kuten Jorma Uotinen tässä esimerkkitapauksessa on. Ja sitä kautta niin voisikin sitten ehkä ajatella näin, että yksi sellainen ajattelutapa, mikä kuitenkin aika herkästi meillä on meidän luovuutta koskien, jonka mukaan jollakin tavalla me ollaan aika rajattuja luovuuden suunnalta henkilökohtaisesti. Esimerkiksi siitä syystä, että meidän varsinaiset kyvyt näyttäisi viittaavan johonkin muuhun kuin semmoisiin aloihin, mitä yleensä ajatellaan luovina aloina vaikkapa. Tai että jossakin tilanteessa, missä olen yrittänyt olla luova, en ole onnistunut olemaan luova, on se mikä tahansa se käsitys, niin se saattaa sisältää siis sellaisen olettaman, että meidän alkuehdot niin luovuuden suhteen niin, toimii meitä vastaan.
jolloin sitten kun me tästä käsityksestä käsin olemme liikkeellä, niin varmaan sitten se mitä alkaa tapahtua, niin lähtee aika pitkälti toteuttamaan sitä käsitystä, jonka mukaan luovuuden suhteen alkuehdot niin on meitä vastaan. Vaihtoehtona se, että sä ajattelet oikeastaan mitkä tahansa alkuehdot, niin suhteessa siihen, mitä tässä alkaa ilmetä pikkuhiljaa, joka on se varsinainen luovuuden kysymys, että mitä alkaa ilmetä pikkuhiljaa, niin yhtä hyvä kuin mikä tahansa muu. Et siis sun pitää vaan ikään kuin lähteä jostakin, jolloin sitten se iso kysymys oikeastaan tästä näkökulmasta olisikin enemmänkin se, ei se, että mitkä joku alkuehdot on, vaan mitä sä teet niistä alkuehdoista, jos ne sattuu olemaan jotkut, esimerkiksi vaikka jonkun koreografian kannalta, vaikka tämä tuoli eikä joku muu tuoli. Ja siis tämä mielessä, niin toinen tämmöinen sen yleisen tulevaisuuden suuntautuvaan orientaation rinnan, joka mun kannalta on hirmu tärkeää meidän pyrkimyksen suhteen, mitä tässä tavoittelemme, työskentelyn kannalta, mitä me tässä tavoittelemme, joka on ajatuksellista, on se, että et on yksi asia se, mitä meissä tapahtuu ajatuksellisesti, mutta varsinaisesti pointti on, että sitten todellisuudessa tapahtuu myöskin jotain niiden tekojen suunnalta, mitä me ryhdymme sitten harjoittamaan. Ja sanon vielä toisella tavalla, että tässä on musta aika hauska kuva, että tämän Lontoon olympialaisten 100 metrin loppuratkaisu naisten osalta, jossa 152-senttinen Shelly-Ann Fraser-Pryce voittaa kultaa. Se on aika hieno se video myös tästä. Jos kun katsoo sen, niin mä pyytäisin, että kiinnittäisit erityisesti huomiota paitsi siihen, miten nämä juoksijat keskittyy, kuinka epäuhoavasti he keskittyvät, niin siihen, että kun se loppuratkaisu tulee ja se on epäselvää, kuka siinä on voittaja, kun se selviää loppujen lopussa, kuka on voittaja, niin Shelly-Ann, joka siis on selvästi lyhin näistä juoksijoista, niin sen sijaan, että hän ikään kuin, niin kuin takoisi rintaansa, että olen tässä siis number one, hän jollakin tavalla pikemminkin niin kuin kääntyy alaspäin kiitokseen, joka tämmöisenä energiana tuollaisessa tilanteessa musta on kiinnostava. Että siis tavallaan, että se pointti jollakin tavalla mun mielestä, mikä siinä ilmenee, on, että elämän ihme ilmenee hänen osaltaan niin kuin määritellä tavalla suhteessa tiettyihin alkuehtoihin, jotka alkuehdot ehkä jonkun ulkopuolisen nopean normikäsityksen kannalta katsoen, niin ei ole mitenkään hirveän lupaavaa, jos haluat olla vaikka juoksija. Että jos sulla on niin kuin tosi lyhyet jalat, niin voisi ajatella, että toi ei ole niin kuin ainakaan eduksi tuollaiselle juoksijalle. Yksi tämmöinen kiteytys, joka mulle itselleni on tässä vuosien mittaan ollut tärkeä, niin on tämmöiseltä stoalaiselta alunpitäen orjalta Epikteetokselta, jolta on suomennettukin aika hieno kokoelma hänen ajatuksiaan otsikolla Käsikirja ja keskusteluja, jossa siis hän toteaa näin, että eivät asiat sinänsä saa ihmisiä menettämään mielenrauhansa, vaan heidän käsityksensä asioista. Jos me ajatellaan luovuuden teemaa, niin kombinaationa luova hulluus, voisi sanoa, että no miksi joku luovuus olisi hullua? No siitä syystä, koska voi esimerkiksi olla sellainen vallitseva käsitys, jonka käsityksen mukaan se joku juttu, joka osoittautuu hyvinkin hedelmälliseksi, hyödylliseksi, arvoa lisääväksi, niin on hulluutta, siis että suhteessa johonkin käsitykseen, niin joku juttu voi olla ihan hullu. Ja nyt voisi sanoa, että no luultavasti noin aika usein on tähän mennessä ollut asian laita, ja todellakin näin on aika usein ollut de facto asian laita, jolloin voi sanoa, että no varmaan tässä jatkossakin monessa tilanteessa, niin se, että mitä ihmisellä tai ihmisillä on voimavaroina, ei ole niinkään se rajoite, vaan jotkut käsitykset, mikä niillä ihmisillä on siitä, mitä heillä on. Ja että joku sellainen, mikä tavallaan jonkun käsityksen kannalta katsoen, ehkä vallitsevan käsityksen kannalta katsoen, jonkun normikäsityksen kannalta katsoen, hyvinkin negatiivista, niin ei välttämättä olekaan jonkun pyrkimyksen kannalta niin
niinkään negatiivista, vaan itse asiassa hyvinkin positiivista. Että tässä suhteessa tällainen ajatus, mitä Himasen Pekka Suomessa mun mielestä erikoisen ansiokkaasti on tuonut esiin otsikolla elämä taideteoksena, tämmöinen ajatus, elämä taideteoksena, sä ajattelet sun elämää taideteoksena, niin se voisi ajatella sen sun elämän taideteoksena teeman, niin tässä Jorma Uotisen koreografian lähtötilanne hengessä, että se voi lähteä liikkeelle melkein mistä vaan, jolloin sä katselet vaan, että mitä sulla siinä on, ja sitten lähdet niistä tekemään jotakin kiinnostavaa, jotain sellaista, joka sen kokonaisuuden kannalta, mikä sitten siinä syntyy, niin voi ennen pitkään olla sitten oikeastaan aika huikeatakin, niin sen myöhemmän tilanteen arviokatsannossa, mutta siinä voi olla aika moni vaiheita matkalla, jossa se joku juttu, mitä sä viet eteenpäin, niin jonkun vallitsevan käsityksen kannalta katsoen on hulluutta. Että nythän monet kombinaatiot esimerkiksi osoittautuu, siis erilaiset yhdistelmät, on sellaisia, että hämmästyttävä kyllä voi olla jotain valitsevia käytäntöjä, jotka pitää ne erillään joku kaksi asiaa. Sanotaan vaikka järjen käyttö ja sitten vaikka tunteet. Että huomakkaat on sellaisia ympäristöjä, missä me sallimme nämä samanaikaisesti. Mutta sitten on sellaisia ympäristöjä, missä jotenkin oletamme, että kuuluu mennä hyvin voimakkaasti esimerkiksi järki edellä, niin sä pidät sun tunteet hyvin tietoisesti kurissa. Ja tietysti jotkut ympäristöt on sellaisia, että se todella on tarpeenkin näin tehdä, mutta voi olla, että siis sanotaan vaikka oppimisen ympäristö ei ole sellainen esimerkiksi, voi olla. Ja siinä suhteessa voi olla, että jotkut tavat, millä asiat on organisoituneet tosiasiallisesti, on sellaisia, että ne oikeastaan kaventaakin meitä aika tavalla. Ja sitä kautta niin me emme saa sitten sitä, mikä olisi meidän oman taideteokseen, jos me käytetään tätä Himasen Pekan hahmotustapaa, niin sitä meidän oman elämän hahmottumista ja rakentumista ja prosessia virittymään niin sun oma elämä taideteoksena näkökulmasta millään niin erikoisella voimalla. No, koko tämä asetelma mielessä, niin katsotaan tähän meidän tämän kerran ensimmäinen tällainen pieni videon pätkä, joka on semmoisesta TV-ohjelmasta, minkä mä tein, siitä on kohta nyt jo 10 vuotta sitten teemalle, mutta tämä oli ennen kuin digiboksit ja ylipäätänsä digitaalisuus television yhteydessä muodostui hallitsevaksi tekniikaksi, niin tämän seurauksena tämä TV-ohjelmasarja, mikä mä tein otsikolla Keskustelua filosofin kanssa, ei oikein koskaan kauhean hyvin löytänyt niin yleisöään, vaikka mun mielestä on kyllä, kun mä jälkikäteen ajattelen sitä, musta on ihan, siinä oli omat hetkensä ja oma pointtinsa. Idea mulla siinä oli se, että olisi yksi vieras kulloinkin niin mun huoneistolla, ja sitten me keskusteltaisiin semmoisella tavalla mun kannalta, kun mä tunnen tämän henkilön, että hän tää mun vieras saisi tilaisuuden olla enemmän se, mitä hän musta todellisuudessa on, kuin mitä julkinen kuva tässä kyseisestä henkilöstä useinkaan niin välittää. Tällainen ajatus mulla oli mielessä, että mulla oli siellä Kirsti Paakkanen vieraana, Emma Numminen, Himasen Pekka oli, ja Leena Palotti, ja mun mielestä oli hienoja vieraita, musta oli hienoja ohjelmia, mutta ehkä kaikkein ällistyttävin näistä ohjelmista oli sellainen, missä mulla oli vieraana kapellimestari säveltäjä Leif Segerstam, joka ihmisissä, ketä mä tunnen, tulee lähimmäksi sitä kategoriaa, mihin ilmaisu Nero viittaa. Et se Leif on jollain kyllä siis valtavalla tavalla siis todellakin rajaton. Ja tai ainakin, että sellaiset käsitykset rajoista, mitä nyt tuntuu monessa yhteydessä, että ne on hyvinkin perusteltuja, niin hänen yhteydessään ne näyttäisi jotenkin murtuvan. No siis mulla on maestro Segerstam vieraana, mutta hän oli mennyt naimisiin edellisenä kesänä niin Savon linnassa, itse asiassa siis linnassa oli se seremonia Minallinen kanssa, ja sitten he lähti niin sieltä semmoisella laivalla, missä oli sitten tämä häävieraat, ja jossa melkein oli kunnialla mukana. Ja sitten mitä tapahtui oli, että kun mennään tällä laivalla kohti
sitä paikkaa, missä oli sitten tämä hääpäivällinen siellä Savonlinnassa, niin Leif pisti soimaan Sibeliuksen ensimmäisen sinfonian, minkä hän just levyyttänyt Helsingin kaupunginorkesterin kanssa, minkä ylikapellimestari hän silloin oli. Ja sitten hän puhui sen päälle sellaista eräänlaista assosiatiivista räppiä eräällä tavalla. Ja se oli siis aivan siis niin kuin ällistyttävää. Niin mun toiveeni tässä ohjelmassa, kun nyt Leif oli mun vieraana, oli se, että mä voisin pikkasen soittaa sitä Sibelius ykköstä, niin että sitten Leif tekisi jotakin vastaavanlaista, kun hän teki silloin kesällä Savonlinnassa. Mutta niin kuin tulette hetken päästä huomaamaan, niin maestro Segerstamin kanssa keskustelu on erilaista kuin muun kanssa keskustelu. Et kun se on niin salaman nopea, ja siksi kun se innostuu niin hillittömästi, niin mulla on siinä kuitenkin siis TV-ohjelma, mitä pitäisi tässä niin vähän niin vetää. Mutta se innostuu heti siitä ideasta, kun hän siinä assosioi, niin että mä jo pikkasen jään sinne jalkoihin. Mutta katsotaan tämä. Tämä on kaikkiaan about 4 minuuttia. Tämä pikku pätkä. All right. Siinä todella maestro Segerstam ja Sibeliuksen ensimmäisen sinfonian 3 ensimmäistä minuuttia. Et jos ajattelet siis tällaista avainsanaa, tai tällaista ikään kuin kahvakäsitettä tai tällaista majakkaa, ensimmäinen sinfonia, niin kuin maestro Segerstam tuossa äsken hahmottaa, että Sibelius oli tässä vaiheessa jo säveltänyt ne suurteoksia. Jos ajattelet omalla kohdalla, että on kaiken näköistä, mitä jo on tapahtunut, kaiken näköistä sellaista, minkä suhteen niin saat aika tiukoissakin paikoissa kuitenkin, niin sitten selvinnyt eteenpäin. Niin tämä on yksi tapa ajatella, että okei, tässä on kaiken näköistä ollut, mutta nyt ensimmäinen sinfonia. Jos ajattelet sitten tämän Himasen Pekan elämän taideteoksena ajatusta, että se on kaiken näköistä ollut ja kuin pohjustavaa, mutta siis nyt niin tämä majesteetillinen tehtävänanto, sen tilanteen hahmottaminen eteenpäin, että siis ensimmäinen sinfonia. Niin kun sitten maestro Segerstam lähtee siihen erittelyyn, niin huomakka tämä perustilanne, että timpani on sellainen värähdys siinä taustalla, on sitä ja tätä pilveä. Et siis voisi sanoa näin, että okei, että jos sä oot jotakin taideteosta tekemässä elämässä tai mistä tahansa muustakin, että sä oot luomassa jotakin, niin voisi olettaa, että no varmaan se lähtee jostakin liikkeelle, joka alun alkaen niin on niiden alkuehtojen suhteen hyvinkin jäsentymätöntä. Että ne alkuvärähdykset ei kerro, että mitä tuleman pitää. Että vasta myöhemmin ehkä voidaan sitten jokin rationaliteetti virittää jostakin myöhemmästä tilanteesta takaisin siihen johonkin värähtelyyn, joka alun alkaen jossakin oli, siihen johonkin vähän epäkirkkaaseen asetelmaan nähden, missä se alku tapahtui, ja jossa sisällä soi hakeva ajatus, soi. Että huomakkaan, että nyt jos sisällä soi hakeva ajatus, niin tämä on eri asia kuin se, että sisällä ilmenee selkeä vastaus. Että sanotaan, että ihminen sallii sen, että sisällä soi hakeva ajatus osana sitä luovaa prosessia, mitä nyt tästä näkökulmasta voisi ajatella, että Sibeliuksen ensimmäisen sinfonian 3 ensimmäistä minuuttia, niin kuin maestro Segerstaminen avaa, niin tuo meille tarkasteluun, niin voisi ajatella, että et se, että sä sallit niin hakevan ajatuksen soida, on yhtä lailla välttämätön
ennakkoehto sille, että jotakin kunnollista voi sitten luovana prosessina ilmetä, kuin se, että sä hyväksyt, että alkuehdot on epäselvät. Että se alkutilanne, niiltä osin, mikä oikeastaan on käyttökelpoista, ei se ole siis kirkas se asetelma. Että sä hyväksyt siis sen, että kun sä lähdet tekemään sun omana luovana projektiona jotakin kunnollista, niin sun täytyy hyväksyä hakevan ajatuksen soiminen sun sisällä. Minkä nähden sitten jokuhan voisi ajatella, sanotaan 22-vuotiaana näin, että okei, no toi on ainakin sellaista, minkä suhteen mä haluan tässä niin kuin harjoittautua. Että mä kestän sen tilanteen, missä joku hakeva ajatus soi, mikä tarkoittaa, että mulle ei ole vielä vastausta siihen, mikä vasta soi. Mikä tarkoittaa, että mä siis totutan mun järjestelmää olemaan sen tietynlaisen epämääräisyyden alla, koska mä näen sen osana jotakin laajempaa kokonaisuutta. Ja jonka laajemman kokonaisuuden suhteen, niin sitten myöskin se, että mihin tässä ollaan menossa, säilyy mulla kirkkaana mielessä, kun mä ajattelen sitä, että se on isompi juttu kysymyksessä, mihinkä tämä hakeva ajatus liittyy. Että jos joku ihminen nyt sanotaan 22-vuotiaana miettii nyt elämäänsä, voisi sanoa, että kyllä tuo nyt on aika iso asia. Mihinkä nähden siis se, että hän sallii sen oman ajatuksensa olla hakeva, soida hakevana, niin siis mä toistan vielä, on eri asia kuin se, että hän ikään kuin on suoraan ottaa jonkun vastauksen, mikä siitä jostakin syystä välittömästi jostakin sivulta tai edestä tai jostakin ympäristöstä esiin ensimmäisenä tarjoutuu. Ja sitä kautta niin, tämä Leifin myöskin aika hauskasti tässä hommakkaan demystifioiva asenne siihen ensimmäisen sinfonian kirjoittamiseen. Hän vielä sanoo kirjoittaa. Niin musta on aika kaunis tapa ajatella niin sitä luovuuden prosessia, mitä tässä mä yritän tämän nimenomaisen kielikuvan tai mielikuvaston, mitä Sibeliuksen ensimmäisen sinfonian alku tässä ilmentää kautta, niin tuoda tarkasteluun. Et sun täytyy tavallaan tietää, antaa itsesi tietää, että mikä on se isompi asetelma, mihin nähden sä tässä oot liikkeellä. Ja mihin nähden siis, kun sä oot siihen nähden liikkeellä, se, että sulla on hakeva ajatus, joka soi sisällä, on hyvinkin luonnollista. Että sä et mitenkään voi tehdä sitä ensimmäistä sinfoniaa, jos sä meet tämän vaiheen, mikä on siis se, että hakeva ajatus soi sisällä kautta eteenpäin. Eikä myöskään sä et pääse eteenpäin siihen päämäärään, jos et sä pureskele sun teemoja. Et jos et niin kun kuljeskele siellä niin sen muistikirjan kanssa, että niin kun sä teet tietynlaista työtä, mikä vie aikaa ja mikä on logiikassaan sellaista, että et se ei välttämättä kaiken aikaa näytä vievän ylipäätänsä edes eteenpäin. Et siis, jos mä ajattelen erilaisia luovia prosesseja, mitä mulla on ollut tilaisuus nähdä eri elämän piireissä yksilötasolla, jotenkin ihmisiä, ketä mä oon seurannut, joiden elämää mulla on ollut tilaisuus siinä rinnalla kulkien pitää silmällä ja ihailla sitä, että mitä luovaa syntyy jonkun ihmisen elämässä, niin kuin voi syntyä, tai jotakin organisaatioita, kulttuurillisia asioita tieteen puolella, yritysmaailmassa, niin mä sanoisin, että ei tule yhtään kyllä semmoista esimerkkiä mieleen, jossa siis tätä vaihetta ei olisi ollut. Jos se on joku kunnollinen luova prosessi todellisuudessa, että jos se on kunnollinen luova prosessi, jos se on vaikka parisuhde, joku luova parisuhde, niin siinä tulee semmoinen vaihe, että se jollakin tavalla niin kuin sukeltaa johonkin tummiin. Että näyttää siltä, että se ei päästä niin kuin eteenpäin ollenkaan. Että se niin kuin koko juttu polkee paikallaan. Niin siinä jonkun henkilön pyrkimyksen esimerkiksi sitä omaa elämänsä taideteoksena, kun hän esiin sitä kirkastaa, niin on siis yksi niistä vaiheista, mitkä tässä Sibeliuksen ensimmäisen sinfonian alkuminuutteina maestro Segerstamin esiin jäsentämänä, niin siinä tapahtuu. Mutta sitten yhtäkkiä, niin kuin hän sanoo, sitten yhtäkkiä niin kuin luonnossa, niin se tilanne ikään kuin uudelleen jäsentyykin. Nyt tämä on tavattoman mielenkiintoinen logiikka, koska tämähän on siis se logiikka, mitä joskus
kutsutaan epälineaariseksi niin etenemiseksi, että et joku niin kuin näyttää menevän johonkin päin, mutta sitten yhtäkkiä pompahtaa johonkin ihan muuhun. Tosi hämmästyttävää. Ikään kuin, että et jälkikäteen kysyy, että mitä tuossa oikein tapahtui, sä et oikein tiedä, mitä siinä tapahtui, mutta oleellista on se, että se joku, mikä siinä tapahtui, koska sen jotenkin sait itse sen, mitä siinä tapahtukaan, kautta siihen seuraavaan tasoon, siinä jossakin pyrkimyksessä, mikä sulla on, niin on jotain sellaista, minkä nähden, jos me ajatellaan sitä mahdollisuutta työskennellä, niin sun itses kanssa tässä salissa, niin musta ei kannata aliarvioida mun mielestä. Että kun sä sallisit sen, että kun sä oot tässä tilanteessa, niin on paljon sellaista varmaan, mihin nähden sä ikään kuin pysyt koko ajan kärryillä. Että koska sä pystyt ehkä osan aikaa vaikka niin kuin aavistamaan, että mihin nyt Esan ajatuskulku menee. Mutta mä olisin tosi hämmästynyt, jos sä pystyt niin kuin joka kerta erikseen siis koko sen kulun niin kuin ennakoimaan. Minkä takia sitten jollekin voi käydä näin, että ikään kuin sä et hyväksy sitä määrättyä epämääräisyyttä, mikä siihen tilanteeseen tämän seurauksena väistämättä sunkaan subjektiivisena kokemuksena syntyy. Mutta vaihtoehto olisi se, että sä hyväksyisit sen. Että se on itse asiassa hedelmällistä. Että sen sun kokonaisuuden kannalta nyt voikin tapahtua jotakin kiinnostavaa. Koska siinä sun ajattelu ikään kuin ei pääse rationaalisesti koko ajan hallitsemaan sitä jostakin ylemmän asteisesta tasosta ja sitten ikään kuin, selittämään koko ajan, että mitä tapahtuu. Minkä takia sitten voi käydä näin, että se sun sisällä soiva, hakeva ajatus niin löytääkin jonkun uuden reitin eteenpäin. Niin sillä logiikalla, jossa sitä edeltävässä vaiheessa se näytti aika sillai, tummaltakin se tilanne, että näytti siltä, että se oikeastaan ei pääse niin mihinkään sen kummemmin, joka siis mä sanoisin on tällainen luovan prosessin perustilanne. No sitten siinä vaiheessa, kun Sibeliuksen ykkösessä, niin se tilanne lähteekin avautumaan ja se musiikki lähtee niin todenteolla kasvamaan. Niin Leifhän kuvaa sitä näin, että syntyy tällainen ihana kasvava imu siihen heittäytymiseen. Siis tämä on sellainen logiikka, mitä mä toivoisin, että tässä salissa jonkun asteisesti niin voisi toistua. Että sä kokisit jollakin tavalla, että se tilanne tukee määrätynlaista sun kannalta heittäytymistä. Ja siinä mielessä niin se cheek-periaate, niin kappaleen äärirajoilla toisessa rivissä toteutus. Ja et sun täytyy vain luottaa ja antaa vain mennä. Et sä annat jonkin mennä. Että tässä mielessä siis annat jonkin semmoisen tapahtua, mikä niin kuin saattaisi ehkä viedäkin johonkin sua. Ja minkä takia sitten on hirveän tärkeää tämän mahdollisuuden suhteen mun kannalta se, että sä et koe, että sua on ikään kuin jotenkin viemässä johonkin. Koska siis mä en ole viemässä ketään mihinkään. Mä oon luomassa sellaisen tilanteen, missä itse voi päätyä johonkin. Ja se, että sä itse voit päätyä johonkin, on siis radikaalisti eri vaihtoehto kuin se, että joku on jo ennakolta päättänyt, mihin sun pitää päätyä. Ja tässä mielessä siis se luovuuden prinsiippi, joka on meidän tämän kerran luennon yleisotsikossa tulee esiin, on äärettömän tärkeä. Ja jos mä ajatellaan näin, että luovuus on jonkunasteisesti käsitteellinen asia, niin ehkä tämä epikteettosperiaate meidän huomioon kohdistaa, mutta sitten samanaikaisesti niin luovuus on prosessuaalinen asia, että se on jotain sellaista, mikä tapahtuu niin ajan yli. Ja jos on jotain sellaista, mikä tapahtuu ajan yli, niin riskiksi muodostuu, että se käsitteistö, millä sä operoit, estää sitä, mikä olisi voinut tapahtua ajan yli, niin tapahtumasta ylipäätänsä, niin ihana kasvava imu siihen heittäytymiseen. Ja sitten loppujen lopuksi se, mitä Leif kutsuu riikinkukkokohta, Sturm und Drang, tämä on challenging the universe, niin kuin hän sanoo. Siis tämä tällainen ikään kuin kirkastunut väittämä, että siis tästä todella on kysymys. Jos mä ajattelen tässä kohdassa, kun mä oon katsonut tämän pätkän, siis varmaan satoja kertoja. Se, oikeastaan joka kerran, kun sen katson, niin mä jotenkin löydän siitä jotain uusia puolia, että se jollakin tavalla assosioituu vähän eri tavalla. Niin kerran, kun mä katsoin tätä, niin mun tuli mieleen mun äiti.
Ja kun mun äiti, niin siis työelämässä ollessaan, niin oli konttoristi Hyvinkään villatehtaalla, siis tuli erilaisia nimiä siellä tehtaalla siinä vuosien mittaan. Ja kyllähän äiti niin sitä omaa työtään, mitä mä ajattelen nyt jälkikäteen, mun muistikuvia hänen työkavereistaan ja tietää hänen persoonansa, niin tosissaan teki ja siis paneutuvasti suoritti, mutta kyllähän mun äidin se varsinainen Sturm und Drang, siis se Challenging the Universe väittämä, se niin kuin hänen ikään kuin riihikukkokohtansa, niin oli keskittyä omaan perheeseensä, johon keskeisesti kuului hänen omat vanhempansa, joka asui siinä samassa talossa, missä me asuimme Hyvinkäällä, ja sitten hänen miehensä mun isä, sitten hänen kaksi poikaa, joista minulla on kunnia olla vanhempi. Niin tämä on se yksikkö, mihinkä hänen se Sturm und Drang niin kohdistuu. Ja huomaatko, että kun mä mainitsin viime kerralla tämän kohtaamisen Esa-Pekka Salosen kanssa Slashin yhteydessä, niin yksi sellainen pointti, minkä Maisa Salonen myös toi esiin sen rinnalla, mitä viimeksi käsiteltiin, oli se, että Sibeliuksellehan tällainen kirkastumisen teema on kaiken kaikkiaan tärkeä. Et jos ajattelet siis kirkastuminen, että joku niinku valaistuu, että joku asia niinku todella niinku selviää, niin nyt tässä se logiikka siis on se, että jos me halutaan, että joku asia selviää, niin meidän pitää alun alkaa hyväksyä, että varmaan se lähti liikkeelle aika pilvisestä asetelmasta. Et se oli kaiken näköistä vähän vaan semmoista niinku väreilyä jossain. Sen lisäksi kuitenkin tarvittiin se, että sä ylipäätänsä lähdit semmoiseen prosessiin, joka on se prosessi, minkä kautta se jokin kirkastuminen ylipäänsä voi tapahtua, mikä tarkoittaa sitä, että sä annoit sun sisällä soida sen hakeman ajatuksen ja katsoa sitä jotakin horisonttia sen ajatuksen kanssa. Joka ajatus sitten, kun sä viet sitä eteenpäin, niin varmaan sitten synnyttää ennen pitkään niin tilanteen, missä näyttää siltä, että me ei päästä mihinkään. Mutta sitten kuitenkin sä luotat siihen, että sieltä jostakin tulikin sitten se ajan kautta jollakin merkillisellä elämän logiikalla, niin se momentum, mihin sä sitten heittäydyt, ja miksi sä heittäydyt, syntyy sitten jotain sellaista ikään kuin niinku ylöspäin vievää spiraalimaista kierrettä, jotakin semmoista kohottavuutta, joka sitten kirkastaa sen sun jutun. Ja nyt tässä kohdassa tietysti on hirmu tärkeää se, että eihän mitään ihmisessä todellisuudessa tule tehdä ilman harkintaa. Et me emme tässä millään tavalla esimerkiksi jotenkin epäsuorasti argumentoi, sanotaan vaikka kriittisyyttä vastaan. Me vaan toteamme, että orkesterissa on muitakin soittimia kuin semmoiset soittimet, jotka niin kuin peittää kaikki muut alle, jos ne saa sen mahdollisuuden tehdä. Et sun kannattaa niin kuin antaa sen orkesterissa niin erilaisten soittimien soittaa niin, että se kokonaisuus voi toteutua. Ja tässä suhteessa, jos me kaiken aikaa ollaan kriittisesti liikkeellä, niin me emme saa sitä momentumia käyntiin, mihin tämä Sibeliuksen ensimmäinen sinfonia toivoakseni meidän huomioon niitä tässä kohdistaa. No nyt se, mitä Sibeliuksen ensimmäinen sinfonia ajateltuna sun kannalta niin voisi tarkoittaa, siis oli se, että sun on aika vaikea kuitenkin suuri osa ihmisistä meidän tällä luennolla niin on Aalto-yliopiston opiskelijoita, että se on niin aika vaikea väittää se, että vaikka sulla on kaikennäköisiä hyviä juttuja tässä nyt takana, että sulla on niin kovin montaa sinfoniaa ainakaan olisi niin vielä nyt tässä vaiheessa valmiiksi sävellettynä, auki kirjoitettuna, mutta se riski on, että sä tavallaan vain toistat sitä. Mitä sä tähän mennessä oot jo jossakin yksittäisessä laulussa, minkä sä ehkä oot kirjoittanut niin sanoakseni niin tehnyt. Että sä tavallaan et ota sitä sun keissiä tarpeeksi majesteetillisena ja sitä kautta tarpeeksi myöskään sellainen kohottavan ylväänä niin siihen silmien eteen tarkasteluun. Ja sitä kautta sä et lähde tarkastelemaan sitä sun elämän toteutumista niin semmoisella luovuudella, mihin voi sisältyä sellaista, mikä joidenkin käsitysten mukaan, mikä ympäristö sulla jostakin syystä siinä on, niin ensimmäisenä vastassa, niin hulluutta. Ja nyt siis tämä teema liittyy, ja nyt mä toivon, että tässä yksi sellaisia sanoja, mitä tästä keväästä jäisi kullekin mukaan, niin tällainen kehystämisen ajatus. Siis huomakka, että kun ihminen ajattelee, niin ihminenhän väistämättä ajattelee jostakin näkökulmasta, mikä tarkoittaa sitä, että se ihminen lähtee ikään kuin kehystämään sitä valtavaa kokonaisuutta, mikä koko ajan meillä on ympärillä, niin joksikin, joka kertoo se joksikin
sen, että mikä oikeastaan on tärkeää, että mihin sun kannattaa kohdistaa huomioon. Tavallaan sä teet semmoisen kehystyksen sille kokonaisuudelle, mikä on edessä. Mitä sä tyypillisesti et huomaa on se, että sulla on aktiivinen rooli tuossa, kun sä teet sen kehystyksen. Että sä niin kuin ylipäätänsä otat jotakin huomion kohteeksi, sisältää jotakin kehystystä. Että sä niin kuin, kun sä ajattelet, mitä tahansa ajattelet, niin samanaikaisesti on paljon sellaista, mitä sä et ajattele. Mutta jostakin syystä sä et ajatellut niitä jotakin muita, mitä sä tulit sitten ajatelleeksi, jos sä muutitkin sitä kehystystä pikkasen. Sanotaan vaikka tämmöinen luento Aalto yliopistossa, niin tyypillisesti on sellainen, mikä kehystyy, niin oppimisen tapahtumana suhteessa jonkun tutkinnon suorittamiseen, mistä seuraa, että ei ole mitenkään erikoisen luonnollista, jos se on itse asiassa opintosuoritus suhteessa jonkun tutkinnon suorittamiseen, vaikka tehdä niin, että sä niin kuin piipahdat siellä sanotaan yhdellä luennolla yli vaikka 4 vuoden. No nyt kuitenkin osoittautuu, että aika monet tekee tämän filosofia- ja systeemiajattelun kurssin suhteen juuri näin. Että se saattaa suorittaa sen vaikka niin kuin toisena opiskeluvuonna, sitten niin kuin saattaa käydä täällä niin kuin yhdellä kahdella luennolla siinä niin kuin tulevina vuosina. Sitten ehkä suorittaa sen uudestaan, sanotaan vaikka viimeisenä vuonna. Että monet on tehneet näin. Ja siis he ovat raamittaneet siis tämän tilanteen, mikä tässä salissa just nyt on meneillään, joka siis on tietynlainen periaatteessa Aalto-yliopiston ohjelmaan liittyvä opetustapahtuma toisin, kuin mikä on tuollainen normiraamitus niin, jollekin kurssille. Ja nyt me yleisesti ottaen emme huomaa meidän omaa aktiivista panosta tuossa prosessissa, ja sen takia emme näe niitä vaihtoehtoja, mikä meillä siinä olisi. Me emme näe siis ikään kuin siihen komponenttiin, mihin Epikteettoksen tämä aforismi koskien sitä, että ettei asiat sinänsä tee niistä kammottavia tai haluttavia, vaan ihmisten käsitykset niistä asioista. Siis se käsitysten aktiivinen rooli tarkoittaa sun omaa aktiivista roolia, koska ne käsitykset olisivat voineet olla vähän toisia kuin mitkä ne nyt sattuu olemaan. Ja sitä kautta niin se periaate, minkä Senji, niin tässä Fifth Discipline -kirjassa, jota mä siis olen suositellut, musta on aika hieno, varsinkin jos sä tuut tähän tilanteeseen teekkarina, koska se on sillä lailla tosi kirkkaasti kirjoitettu mun mielestä elämänfilosofisesti erittäin hyödyllinen kokonaisjäsennys näistä teemoista, niin yksi hänen teeseistään on, että rakenne synnyttää käyttäytymistä. Et sanotaan, että kun sä satut olemaan jossakin ympäristössä, niin se, mitä sä siinä ympäristössä tulet tehneeksi, on erilaista kuin jossakin toisessa ympäristössä sä olisit yhtä luontevasti tehnyt. No nyt rakenne, jos me ajattelemme sen rakenteen käsitteen tässä intellektuaalisen rakenteena, millä sä jäsenät sun ympäristöä. Tarkoittaa, että nyt jos sä raamittasit jollakin tavalla toisin, jos se sun rakenne sun omassa päässä niin tilanteita koskee, missä sä vaikka kohtaat jonkun toisen ihmisen, olisi sellainen, että sä niin lähtökohtaisesti olettaisit näin, että raamittasit sen tilanteen niin, että se on hienoa, kun ihmiset vahvistuu tavatessaan meikäläisen. Mikä tarkoittaa, että se ihminen jotenkin kävelee siitä kohtaamisesta enempänä pois, kun minähän tuli siihen tilanteeseen jostakin näkökulmasta. Että mä niin kuin tulen siihen tilanteeseen en siitä syystä, että mä jotenkin uskoisin ja pyrkisin hyötyväni siitä itse jollakin tavalla, vaan siitä syystä, että se on niin kuin hienoa, kun ihmiset kohtaa, jos käy niin meikäisen osalta, että se toinen voimistuu sen kohtaamisen seurauksena. Siinä omassa jutussa on se mikä vaan. On ihan mahdollinen tapa raamittaa kohtaaminen. Jos mä otan vaikka tätä meidän filosofian systeemiajattelun luentosarjan tilannetta, niin nythän tänäänkin kävi niin, ja mä olin sitten tosi innostunut, kun siinä oli 2-3 ihanaa leidiä, jotka saapuivat tänne säteilevän uljaina, koska he tulivat heidän niin kuin rakkaan poikansa ja tyttärensä kanssa tänne, kun heidät esiteltiin mulle, että Esa saanut esitellä tässä äitini. Niin huomakaa, että tässä on tietynlainen rakenne, tämä filosofia- ja systeemiajattelu, joka sallii sen käyttäytymisen, joka siinä käyttäytymisenä kelle tahansa on potentiaalina, takataskussa. Kuka tahansa pystyy tekemään sen esittäytymisen, mutta mikä tahansa rakenne ei tue sitä automaattisesti. Ja nyt se siis vaihtoehto siis tässä kohdassa on se,
mihinkä cheek periaatteellisesti, niin se voisi sanoa näin, että sun täytyy sulkea sun silmät, jotta sä voit sitten lähteä katsoa, mitä muita raamituksia voisi olla olemassa. No nyt tämä, mä sanon vähän toisella tavalla vielä. Tuossa on muutama kirja, jotka mun kannalta on ollut tässä vuosien mittaan niin luovuusmielessä erikoisen inspiroivia. Nythän kun ajatellaan luovuutta, niin tietysti voidaan lähestyä sitä jonakin sellaisena asiana, mitä me tarkastelemme, kuten nyt vaikka joku voi tarkastella vaikka itsepuolustus jotakin lajia niin, että sua kiinnostaa sen itsepuolustuslajin vaikka logiikka tarkasteltuna ulkoa päin. Mutta meitähän kiinnostaa enemmänkin se, että mitä sitten tapahtuu, jos joku lähtee treenaamaan jotakin itsepuolustuslajia. Yritämme synnyttää sen treenaamisen tilanteen niin, että syntyisi käytännön seurauksia sen suhteen, että millä todennäköisellä ihminen pystyy esimerkiksi vaikka itse puolustamaan itseään jossakin tilanteessa, kun elämä hyökkää päälle. Ja näin siis me yritämme tässä tehdä jotain tämän salin tilanteessa. No nämä kirjat, mitkä tässä on nostanut esiin, on sellaisia, että mä väitäisin näin, että se on kyllä aika vaikea lukea mitään näistä kirjoista edes 10 minuuttia, niin että se ei aiheuttaisi jotain siis sun kokonaisjärjestelmässä sellaista, mun mielestä sulle todennäköisyydellä, joka sysää sun ajattelua luovuuden suhteen liikkeelle. Siis nämä eivät ole tiedeteoksia, vaan nämä tällaisia yleisymmärrettäviä teoksia, jotka eri suunnista mun mielestä inspiroivasti valottaa luovuuden teemaa. Tarkoittaa, mä sanon vähän toisella tavalla tämän vielä konkreettisesti seuraavasti, että nyt jos ajattelet tuommoista jotakin kirjaa, jos on vaikka 300 sivua, niin yksi sellainen käsitys, mikä sulla voi olla, koskien sitä 300 sivusta kirjaa, on se, että jos näyttää siltä, että se on pikkasen vaativampi kirja, niin sun pitää avata se kirja vasta sitten, kun sä oot henkisesti tarpeeksi valmis ottamaan tuommoisen pläjäyksen vastaan ja keskittymään siihen. Mutta tietysti monet tilanteet on sellaisia, että ne ei täytä tätä ehtoa, minkä takia sitten sä asetat sen kirjan johonkin semmoiseen ehkä kasaan, missä sulla on ne kirjat, jotka odottaa sitä niin kuin hyvää hetkeä. Mutta vaihtoehto tälle olisi ollut se, että sä olisit ajatellut näin, että kyllähän kirjoja voi lukea tietysti monenlaisella raamituksella. No itse mä tässä suosittelisin E. Saarisen mullistavaa välähdystekniikkaa. Että vaikka yleisesti ottaen, niin mä en ole kauhean sellainen, sanoisiko teknisesti tai taidollisesti liikenteessä, niin tämän luentosarjan ylipäätänsä mun opetuksen puitteissa, niin tässä kohdassa mä teen pienen poikkeuksen ja totean siis, että mikä on E. Saarisen aivan mullistava välähdystekniikka. E. Saarisen mullistava välähdystekniikka on tietynlainen sisääntulokulma niin suhteessa kirjoihin. Toisaalta ilmastuna se niin kuin raamittaa sen lukemisen tapahtuman, eli sun suhteen kirjaan, ehkä toisella tavalla kuin useimmat sen automaattisesti olisivat raamittaneet. Joka raamittamisen tapa on seuraava, että kun sä poimit jonkun kirjan, vaikka minkä tahansa näistä kirjoista, kun on tuossa heijastella tällä hetkellä, jossakin vaikka akateemisessa kirjakaupassa, ja poimit sen kirjan, niin sä uskot, että kun sit sä avaat sen kirjan, niin se avautuu just oikeasta kohdasta. Ja mikä ällistyttävintä, niin sun katse myöskin osuu just oikeaan vieläpän kohtaan sillä aukeamaan, mikä sattuu aukenemaan. Et niinku tosi tavallaan hämmästyttävää, että näin käy, jos niin käy. Mutta E. Saarisen välähdystekniikka sanoo, näin nimenomaan käy. Mä en suosittele E. Saarisen välähdystekniikkaa niinkään siis tentin lukutilanteisiin. Mutta pointti on se, että jos sun varsinainen projekti niin on luoda sun omaa elämää taideteoksena, kuvitellaan, että se olisi. Siis versus, että sä oot tenttimässä tiettyä kirjaa jonkun yliopistollisen opinnäytteen osana. Niin jos kuvitellaan siis, että sun varsinainen hankkeessa on sun oman elämän luominen taideteoksena, silloin voisi sanoa, että eikö se, että kun sä avaat jonkun kirjan, luet sitä vaikka yhden sivun verran, niin eikö se jollain todennäköisyydellä rikasta tätä sun varsinaista projektia, joka on sun oma elämä
taideteoksena vaikkapa sen kautta, että siellä on joku lause, joka jotenkin sysää sun oman ajattelun liikkeeseen. Että siellä on joku ehkä sana, joka on jotenkin kuin jännä sana, se jää vähän väreilemään, ikään kuin soimaan, jotenkin hakevana ajatuksen sun sisään, se joku yksi lause. Ja mä sanoisin, että no, ainakin nämä kirjat on sellaisia, että mun on niin kuin tosi vaikea kuvitella, että sä pystyt avaamaan minkä näistä kirjoista, lukemaan sieltä yhden paragraafin ilman, että jotakin tollaista tapahtuu. Musta mä olisin tosi hämmästynyt, jos sä onnistut siinä. Mutta sä pystyt silti niin olemaan sen tekemättä. Ja miten sä pystyt sen olemaan tekemättä, on ihan sen saman logiikalla kuin sillä, että sä voit selittää itsellesi, että mitenkä sun alkuehdot jo niin tekee mahdottomaksi niin varsinaisen luovuuden käsitteen tarkastelemisen ja vakavasti ottamisen sun oman elämän kontekstissa. Sitäkin huolimatta, että Jorma Uotisella on joku prinsiippi, joka liittyy vaikka koreografian aloittamiseen, niin sun elämän suhteen näin ei ole. Ihminen pystyy omalla käsityksellään niin siis estämään niin sen prosessin käynnistymisen. Samalla tavalla sä pystyt tietysti estämään itsesi, kun sä menet akateemiseen kirjakauppaan, niin olemaan soveltamatta E. Saarisen välillisyystekniikkaa. Mutta se ei poista sen mahdollisuutta kuitenkin, ja sitä kautta sitä mahdollisuutta, mitä seuraava, ehkä vähän vakavampi esimerkki, mutta toisaalta pikkasen myöskin tällainen vähän pilapirospensseli esimerkki havainnollistaa. Tämä on myöskin pikkasen tuskallinen esimerkki mun kannalta, mutta mä nyt tämän kokonaisuuden sisällä niin rohkaistun sen tässä esittäen. Silloin kun meidän pojat oli pieniä, niin Pipsa oli edelleen silloin töissä Finnairilla lentoemäntänä purselina. Ja sitten niihin aikoihin lentomatkailu ei ollenkaan ollut samoissa lukemissa määrältään, mitä se nykyisin on, mikä tarkoitti sitä, että Finski saattoi lentää johonkin kohteeseen, kaukokohteeseen, vaikka kerran viikossa ainoastaan. Ja mikä tarkoitti sitä, että lentomiehistöillä niin oli siellä kohdepaikassa usein aikaa, mistä puolestaan seurasi se, että varsinkin kesäisin, niin mä aika usein olin Pipsan mukana liikkeellä, niin reitillä, meidän poikien kanssa myöskin monta kertaa, esimerkiksi oli yhdessä vaiheessa Finskillä semmoinen Bangkokin niin sanottu base-miehistö, jossa se miehistö asuu Bangkokissa ja sitten lensi Bangkok-Singaporen väliä. No sitten me oltiin siellä poikien kanssa, mutta se tarkoitti sitä, että ennen kuin päästiin sinne Bangkokiin, niin mun ja meidän poikien piti matkustaa sinne, mutta Pipsa oli töissä. No tästä seurasi se, että syntyi tällainen tietynlainen jänniteasetelma oikeastaan säännönmukaisesti ennen näitä matkoja. Johtuen siitä, että E. Saarisen ajatus siitä, että jos matkustetaan sanotaan 4-vuotiaiden ja 5-vuotiaiden kaksosten kanssa, on se, että eihän se nyt kauheasti tarvitse, kun lähdetään kuumaan kohteeseen näin. Muuten kuin chimmarit, tsekatella nyt on mukana, ja aurinkovoiteet, ja eikö se olla siinä jo sitten pikkuhiljaa. Et mun mielestä se oli niin kuin kevyt keissi, ja se osoittautui, Pipsan mielestä ei ollut kevyt keissi. Hän ikään kuin paneutui siihen matkalle lähtöön ihan niin kuin valtavalla intensiteetillä mun mielestä. Hän raamitti sen ihan valtavasti isommaksi systeemiksi. Niin liittyy kaiken näköistä myöskin siis ihan pelkästään jo siihen lentomatkaankin liittyen. Siis niin tämän tyyppistä esimerkiksi, että hän saattoi kysyä minulta, että olen pakannut jo niin siihen cabin laukkuun pojille niin varavaatteet. No tämä on niin kysymys, mihin mä saatan todeta, että en ihan vielä. No sitten sen jälkeen, kun mä ehkä kuitenkin olin onnistunut hankkimaan ne joku varavaatteet ja saanut niihin approvalin ja näin, ja sitten mä olin mielestäni pakannut ne mukaan, niin Pipsa saattoi kysyä, että nyt sä pakkasit ne varavaatteet mukaan poille cabinlaukkuun, niin panit sä ne varavaatteet muovipussiin. Minkä takia muovipussiin? No siitä syystä, että jos sattuu niin, että pojat kaataa jotenkin päälleen, mikä siis on mahdollista cabinissä, tämän takia tarvitaan ne varavaatteet. Et jos kaataa jotakin päälle, tarvitaan varavaatteet, no sitten kuitenkin voi mahdollista, että kun ne kaatuu päälle, siis pitää olla nämä varavaatteet, mutta nyt jos ne on siinä käven laukussa, sattuu olla sellaisessa paikassa, että se neste, mitä pojat kaataa päälle, menee myöskin sen laukkuun. Niin tämän takia on hirveän tärkeää, että ne varavaatteet laukussa on muovipussissa, jotta ne eivät kastu,
siihen samaan nesteeseen. Ja sen lisäksi ei missä taas muovipussissa, vaan nimenomaan läpinäköisessä muovipussissa. Joten ne löytyy, kato, maksiminopeudella. Siis tällaisia aivan hillittämiä mun mielestä järjestelyitä. Siis mun mielestä ihan valtavaa yliorganisointia. Sitten siellä oli tällainen, se huipentui tyypillisesti, just silloin kun pojat oli pieniä, siihen, että mun piti erikseen aina ostaa sellaisia jogurttirusinoita. Ja sitten näitä jogurttirusinoita, niin mun piti olla niinku taskussa, mutta mä en saanut koskaan antaa niitä pojille. Mun meni niinku pitkään tavallaan tämän jotenkin rationaliteetin hahmottamiseen. Mistä tässä oikein on kysymys? Kunnes sitten kävi näin, mä keskustelin yhden mun hyvän ystävän kanssa, joka oli ollut sitten suunnilleen meidän poikien siinä vaiheessa ikäisten lasten kanssa reissussa etelässä. Ja sitten oli käynyt näin, että se koko reissu oli epäonnistunut, koska ensin toinen lapsi oli sairastunut siinä. Niin mä kuuntelin sitten sitä juttua siinä ja mielessä rupesin ajattelemaan, että tämä on kyllä aika jännä homma. Kun ottaa huomioon sen, että meidän poika oli tässä vaiheessa sanotaan ehkä 12-13. Et kun me ollaan meidän poikien kanssa matkustettu ympäri maailmaa, siitä lähtien, kun on ollut 2-vuotiaita. Kun ei koskaan ole missään sairaita. Että on niin kuin, onpa jännä juttu, että olisikohan tässä joku ehkä niin kuin yhteys Pipsan ennakoivien varotoimenpiteiden ja muiden. Ja sitten sen välillä, että pojat ei koskaan ole sairaita missään. Siis suurin piirtein, kun ne koskettaa johonkin, niin heti kato savetit viuhuu. Että olisiko tuossa joku yhteys? No niin kuin sanottu, mä oon väitellyt logiikasta. Meikäläinen pystyi siis näin briljanttiin päätelmään, kun tuossa ehkä on joku yhteys. Mutta nyt tulee se pointti, sitä yhteyttä, eli se realiteetti ja minkä se yhteys indikoi, ei olisi syntynyt, jos oltaisiin oltu liikkeellä E-Saarisen niin raamittamalla tavalla niihin tilanteisiin nähden. Mikä tarkoittaa siis sitä sanalla sanoen, nyt mä palaan jogurttirusinoihin. Että kun tuossa presidentti Reagania vastaanhan vuonna 81 tehtiin murhayritys, siitä on sellainen kuuluisa kuva, sen tilanteen jälkeen, jossa yksi niistä agenteista niin seisoo siinä tilanteessa ja on vetänyt esiin jostakin povitaskusta niin Uchi-konepistoolin. Että se yksi niistä salaisen kavereista on siinä niin Uchi-konepistooli niin ulkona, ja joka tietysti niin normaali tilanteessa ei näy missään. Niin yhtäkkiä mä täysin, että hetkinen, kato Uchi-konepistooli, toihan kato E. Saarisen kannalta kabinissa just nämä jogurttirusinat. Et kato vaan niin kuin tiukan paikan tullen tempastaa. Mikä tarkoittaa siis yleistään sitä, että Pipsahan on kato muiden vaativien rooliensa ja tehtävien ohella meidän perheen tilanteessa, niin nimenomaan kato toi salaisen palvelun päällikkö. Huomakkaa siis nimenomaan ei riviagentti, että jos sanotaan, että mitä riviagentti Esa, joka on niin kuin hyvinkin tämmöinen niin kuin kykenevä monen suhteessa, kun hän ei kuitenkaan hahmota sitä kokonaisuutta, niin monta kertaa joutuu tässä vähän niin kuin pikkasen nielemään, on kato, vähän tuommoinen niin kuin käskyttäväkin puhetyyli, niin koska voi olla operatiivinen kato, tilanne päällä. Että jos on operatiivinen tilanne päällä, niin ei siinä voida sanoa, että kuule, voitko pikkuhiljaa sitten niin käydä vaikka tsekkaamassa tuon niin kuin takaoven, että olisiko se niin kuin kiinni ehkä. Ja jos limot on kato, tulossa jo, No nythän jos ajatellaan tästä niin kuin mega-äitiä kuin Pipsa, niin Pipsan kannaltahan suhteessa meidän poikin, kun oli pieniä, niin sulla oli nimenomaan operatiivinen tilanne päällä koko ajan. Ja tämän takia nyt tämä raamitus, nyt tulee se pointti. Siis se raamitus, jos ihminen raamittaa elämän kumppaninsa tilanteessa, missä on pieniä lapsia, niin salaisen palvelun päällikkönä, jos hän toimii, kuten Pipsa de facto siis toimii, niin seuraukset on erilaisia sitten siinä reaalielämässä, mikä nyt syntyy sen rakenteen kautta rakenteen, mikä sillä ihmisellä, jonka raamitus siis on tällainen, siellä mielessä on, niin se käyttäytyminen, mitä sen rakenteen sisällä syntyy, on erilaista kuin jos se raamitus olisikin ollut, että tyypillinen nainen, joka niin kuin yliorganisoi ja tekee niin kuin hirveän hässäkään ennen matkaa, että se voisi ihan kaiken rauhassa keskittyä siihen, että on chimmarit mukana ja visakortti. Ja siis, että huomakkaan, että jos mä ajattelin sitä jälkimmäisellä tavalla, jonka suuntaisesti mä enemmän ajattelin lähtötilanteessa kuin sitten myöhemmässä tilanteessa, kun tämä äsken läpi käyty ikään kuin, niin kuin kirkastuminen toteutuu. Mitä se tarkoittaisi? Ei sitä, että mä oon jotenkin pahan tahtoinen, vaan että ainoastaan mun käsitys siinä tilanteesta
niin on sellainen, mikä ei tue sitä luovuutta, siis niiden hyvien asioiden synnyttämistä, mikä siinä nyt tässä tapauksessa Pipsa johtoisesti siihen tilanteeseen nähden niin, toteutuu. Ja siis tämä maailma on se maailma mun mielestä, millaisen kanssa me ollaan nyt tekemisissä, niin sen luovuuden, ulottuvuuden suhteen, missä hyvät jutut saattaa melkein säännönmukaisesti, niin kuitenkin jostakin näkökulmasta, jostakin käsitteistöstä käsin, ollakin hulluutta. Ja vaihtoehto siinä kohdassa tietysti on se, että se ihminen suostuisi katsomaan sitä tilannetta vähän reflektiivisemmin, vähän ikään kuin tarkastelemaan sitä muutenkin kannalta, nyt ainakin minimaalisesti kuin omalta kannaltaan. Että jos vaikka tässä esimerkkitapauksessa mun Esan suuntaan tulee vaatimuksia Pipsan toimesta, niin nämä voi olla mun kannalta vähän niin kuin harmillisia niin vaatimuksia, mutta mikä mä olen tässä niin kuin määrittelemään itseni kaiken niin kuin lähtökohdaksi. Että miksi mä voisin ajatella että niin kuin laajempaa kokonaisuutta, että palveleeko tätä laajempaa kokonaisuutta. Ja sitä kautta siis syntyy semmoinen asetelma, missä mä ehkä kykenisinkin käyttämään itseäni sen tilanteen sisällä niin hedelmällisemmin niihin päämäärin nähden, mitkä siinä yhteisesti nyt tässä esimerkiksi niin jaetaan. Mä päätän tämän tarkastelun seuraavalla tavalla. Munhan toiminnan niin tällainen kärkihanke, niin kuin nyt jälkeen ajatellen itse asiassa osoittautuu, niin on semmoinen viikon seminaari, mikä mun on ollut Kyproksella sijaitsevassa Pafoksen kaupungissa. Niin tämä alkoi tämä Pafos-seminaari niin vuonna 1995 vähän sattumalta. Ja nimenomaan siis, siinä on just tätä logiikkaa, mihin Leif tuossa viittasi, että siinä pikkuhiljaa syntyi semmoinen ihana kasvava imu siihen heittäytymiseen, vaikka se näytti vähän kummalliselta, että ensiksi, että miksi pitäisi mennä pois Suomesta, minkä takia niin oli hyvä idea se, että siinä on monenlaisia ihmisiä, miksi on hyvä idea se, että et oikeastaan ei ole selviä teemoja, mitä siinä opiskeltaisiin, kun kuitenkin ollaan viikko jossakin, ja että siinä on monenlaisia piirteitä, myöskin, että miksi on hyvä idea, että on niin kuin paljon ihmisiä, kuten musta tuntui siltä, että on niin kuin hyvä idea, että on paljon ihmisiä, niin oli kaikennäköistä sellaista, mikä niin kuin näytti järjettömältä. Edelleen sitten, jos ajatellaan, että miksi joku vaikka firma lähettäisi ihmisiä jonkin seminaariin, mistä ei edes ennakolta tiedetä, mitä siellä niin kuin käsitellään. Ja tuohon niin kuin aivan järjetöntä. No kyllä, tavallaan. Mutta nyt osoittautuu 20 vuotta myöhemmin, että harmas on ne sellaiset firmat tai sellaiset yksittäiset ihmiset, jotka ovat olleet Pafos-seminaarissa, jotka pahoittelee sitä, että ovat olleet Pafos-seminaarissa. Koska mitä siellä on tapahtunut näille ihmisille on, että ovat saaneet kiinni omista ajatuksistaan. Jollain sellaisella tavalla, mikä kun katsotaan asiaa vähän laajemmin, heidän kannaltaan arvioiden onkin tosi hedelmällistä. No nyt mun yksi ambiitio on yrittää myös kirjoittaa niistä asioista, jotka mun mielestä on merkityksellisiä. Nyt annettuna se, mitä mä äsken kuvasin tästä Pafos-seminaarista, niin tämä Pafos-seminaari siis on mulle tosi merkityksellinen. Mutta mulla on ollut tosi suuri vaikeuksia kirjoittaa siitä. No sitten eri vaiheiden jälkeen tapahtui niin, että yksi sellainen maailmankuulu professori nimeltään Howard Gardner, joka on kuuluisa muun muassa moniäly näkemyksestä, josta sitten esimerkiksi tunneäly näkemys oli yksi tällainen spin-off, niin oli Suomessa ja hän kiinnosti mun Pafos-seminaarista ja sanoi, että miksi sä kirjoittaisit tuosta, jos sä kirjoittaisit tuosta meidän projektin kotisivulle Harvardiin, niin voisin kirjoittaa sitten siihen jonkun kommentin, koska se on tosi kiinnostavaa. Hän piti siis mahdollisena sitä ilmiötä, mitä mä kuvasin, että siellä tapahtuu, kun ihmiset saa tilaisuuden keskittyä omiin ajatuksensa tietyllä semmoisella inspiraatiolla tai stimulanssilla tai hellän dynaamisella rohkaisulla vahvistettuna, mitä se mun pyrkimys siinä mun osalta on. Mutta mä en saanut sitä kuitenkaan kirjoitettua. Sitten mä tapasin Carol Kiri Jaakoksen, joka mä joskus aikaisemmin luennolla mainitsi, jonka ambiitio niin on auttaa ihmisiä kirjoittamaan. Että hän on oikeastaan kirjoittamisen valmentaja, niin se on hänen siis se varsinainen kiinnostuksen kohtansa, vaikka hän on briljantti tutkija myös. Mutta se hänen ambiitio on auttaa ihmisiä kirjoittamaan. Hän pitää Aallossa sellaisia kirjoittamisen kursseja, jotka minusta ihan mahtava hienoja. No joka tapauksessa mä tapastun Carolin ja sitten mä sanoin, että auta mua tässä prosessissa, mä haluaisin kirjoittaa Pafoksesta.
Ja tämä on moni kärkihanke. Tämä mulle ihan tosi merkittävä. Yritin kirjoittaa, mutta siitä ei tullut mitään. Sitten muistan, kerran tavattiin ja mä sanoin Carolille, että mun pitää nostaa kädet pystyyn, mä en saa riittävästi mun elämän muotoa liian rikkonainen. Niin irti semmoista aikaa, missä voisin keskittyä tarpeeksi, jotta voisin tämän ison kokonaisuuden, mikä Pafos-seminaari mun kannalta on, niin saada sitten kirjoitustyön alle. Niin Carol sanoi, että no hän ymmärtää ton, että et sulla on vaikeuksia löytää sitä aikaa, missä voisit olla keskittyä kirjoittamiseen, mutta hän olisi yksi kysymys kuitenkin sulle, se, että voisitko huomenna kuitenkin kirjoittaa 15 minuuttia. No mä sanon, että no kyllä mä voisin huomenna kirjoittaa 15 minuuttia. No voisitko kirjoittaa 15 minuuttia niin, että kun se alkaa se 15 minuuttia, niin sä pistät jonkun ajastimen tikittämään niin, että se hälyttää sitten täsmälleen 15 minuutin kuluttua, ja sä oot päättänyt mielessäsi, että sit kun sä päät sen 15 minuuttia käyntiin, niin sä et lähde sen 15 minuutin sisällä esimerkiksi hakeen teetä, vaan sä kirjoitat. Että pystyt sä tämän 15 minuuttia omistamaan huomenna näillä ehdoilla. Mä sanoin, pystyn. Ja mä ajattelin, että miksi sä nyt voit ton tehdä. No sit mä tein seuraavan päivänä sen, no ei sä nyt 15 minuutin hirveästi saa kirjoitettua, mutta mä nyt olin siinä 15 minuuttia, ja mä sain siihen pari riviä. Sitten mä tein seuraavana päivänä, sitten jonakin päivänä mä tein kaksi, mutta mä tein nekin siis niin, että mä pistin sen ajastimen päälle. Sitten mä saatan tehdä, sanotaan vaikka neljä, jälleen tällä ajastimella, että mä pidin pikku breikin siinä, mutta sitten kun mä aloitin, niin mä keskityin pelkästään niin siihen kirjoittamiseen. Ja mitä tapahtui väärän päästä, että sain kirjoitettu sen artikkelin. Mun mielestä tämä on mun tärkein yksittäinen tiedepuolella artikkeli. Ja nyt jos sanotaan, että mikä toi esimerkki on, musta on esimerkki tällaisesta tietynlaisesta raamituksesta, jolle mä antaisin nimityksen vaikka C15 Carolin mukaan. Et siis tavallaan C15 tällainen pilleri, että sä raamitat tietynlaisen tekemisen niin, että sä saat sen sun kokonaisuuden toimimaan suhteessa siihen, mitä sä itse asiassa haluat tehdä, ja sitä kautta sä saatkin itse asiassa luovemmaksi niiden lopputulosten kannalta, myös, mitä olisi tapahtunut siinä tilanteessa, missä et olisi ottanut sitä itse asiassa aivan triviaalia tavallaan älyllisesti ajatellen käytäntöä käyttöön. Bonk siihen piste. Kiitos keskitymisestä. Nyt hyvät ystävät, ottakaa siihen pikku keskustelun nopeasti parin kolmen henkilön kanssa. Mä jatkan jälleen viideltä. Sitten ne eteen, ne, jotka tarvitsee vielä ryhmää. Neljännen luennon puolivälissä ollaan. Mitkä on nyt tunnelmat? No, mä toivon, että mä onnistun tuossa toisessa jaksossa sillä lailla, kun siinä voisi onnistua, jos se onnistuisi parhaimmillaan. Että se, tämä eka jakso musta oli oikeastaan niin kuin mä toivon, että se oli. Mutta sitten kun mulla on mielessä semmoinen laajempi kaari, niin mua tässä vähän jännittää, että mä saan sen sillä lailla auki kuvattua niin, että se olisi riittävän kaunis ja kirkas ja myöskin kohottavaa. Ja sitä kautta semmoinen, mikä voimistaisi ihmisiä. Koska se, kuitenkin se pyrkimys mulla on koko ajan se, että ne teemat, mitä tarkasteltaisiin, olisi inspiroivia ja merkityksellisiä, mutta kuitenkin myös samanaikaisesti, että ne tunnelmat, mikä syntyisi, ne tunteet, mikä heräisi ihmisissä, että ne olisi sellainen tietyllä tavalla sävyiltään kunkin omaa ajatteluliikettä semmoisella hienovaraisella ja kauneella tavalla vahvistavia. Niin se mua jännittää, että onnistun mä siinä nyt tällä kertaa. Okei, hyvät ystävät. Me jatkamme. Aalto-yliopisto on ollut olemassa 5 vuotta nyt tänä vuonna, ja tätä juhlistetaan tilaisuudella täällä Dipolis, joka on ehkä ihan hauska, mihin tämä heijaste liittyy ja mihin kaikki opiskelijat ja tietysti myöskin henkilökunta on tervetulleita. Se, mikä mun kannalta tuon ehkä kiinnostavana liittyy, on se mun mielestä tärkeä pyrkimys Aalto-yliopistossa, mikä on ollut yritys synnyttää sivusuuntaista liikettä. Että ihmiset
jotka opintosuunnan tai sen koulun, missä he opiskelee osalta, niin on erilaisia, niin voisi kuitenkin löytää yhteyksiä, koska mä uskon, että se on luovien prosessien kannalta hedelmällistä, niin tämä tilaisuus 26. päivä niin antaa yhden kontekstin, missä ihmiset voi toisiaan tässä hengessä kohdata. Nyt yksi tämmöinen lähestymistavallinen pointti koskien mun tyyliä, niin on se, että kun mä otan tarkastelun vaikka Jorma Uotisen, niin mun kannalta niin mä en ota tarkastelua jotain sellaista henkilöä, jonka se erityisyys olisi niin erityisyyttä, etteikö jokin ripaus siitä erityisyydestä olisi jokaisessa meissä. Ja näin ollen niin se ripaus sit jostakin erityisyydestä, joka vaan sitten esimerkiksi Jorman tapauksessa niin on kehittynyt erilaisten prosessien kautta huikeaseen huippuun, niin voisi meissäkin niin itää ja kasvaa isommaksi. Tämä on se mun ajatus. Että jos ajatellaan vaikka seuraavaa pikku, että ehkä vähän keventävä juttu, mutta mä toivon inspiroiva, niin kun tämä mun heijastetaustahan on Maestro Segerstamin sinfonia numero 86, jonka hän omisti mulle, kun mä täytin 50 vuotta, siis 86, eli 86. Eli jos te ajattelette siis 80, niin aate, 80, six, siksi. Sitten tässä vaan joitakin piirteitä, miksi Leifin mielestä tämä niin kuin erikoisen hyvin istuu. Esaariselle tämä sinfonia. Jos sitten S, niin sointu toistuu siellä. Niin tietysti kaikki ei ajattele tuommoisella assosiatiivisella tavalla, millä Leif ajattelee, mutta tietysti joku voisi ajatella vähän enemmän. Kuitenkin, jos me ajatellaan luovuuden keskeistä voimavaraa, niin mielikuvituksena, että mielikuvitus on keskeinen luovuuden voimavara, niin sehän on sukulaiskyvykkyys meille sillä kyvyllä ajatuksellisesti assosioida, siis liittää johonkin jotakin muuta. Ikään kuin ottaa kiinni jostakin symbolista ja kuljettaa se symboli johonkin ihan muuhun paikkaan. Niin, että kun sä tuot sen symbolin johonkin muuhun paikkaan, niin voi olla, että sen alkuperäisen lähteen kannalta se on jotenkin väärä sen kyseisen symbolin käyttö. Mutta se silti voi olla sen jonkun ympäristön kannalta hyödyllinen käyttö. Et jos sä luet jonkun yhden kappaleen vaikka jostakin kirjasta akateemisessa kirjakaupassa, niin melko varmasti, jos se on vaikka joku noista kirjoista, kun mikä tuossa oli mulla näytteillä, niin sä et ihan täysin ymmärrä, että mitä siinä oikeastaan siinä kappaleessa sanotaan. Voi olla, että sä jotenkin ymmärrät sen suorastaan väärin suhteessa siihen, että miten sä ymmärtäisit sen, jos sä lukisit koko sen kirjan, tai mitä kuka tahansa, joka lukisi koko sen kirjan, sen jonkun kohdan hahmottaisi. Mutta sen pointtihan onkin se, että miten se palvelee sun oman prosessin virittymistä siitä hetkestä eteenpäin, missä sä sen jonkun paragraafin luet, niin tämä on yksi tällainen ihmisen kyvykkyys, että tavallaan että sä pohjustat itseäsi tilanteiden varalta. Ja nyt yksi niistä kirjoista, mikä siinä oli näytteillä, on Minna Lindgrenin kirja Maestro Segerstamista, joka on siis, mä olin aivan hämmästynyt, kun hän teki sitä kirjaa, mä olin aivan varma, että siis Leifistä ei kerta kaikkiaan pysty kirjoittamaan kukaan kirjaa, joka tekisi mitään oikeutta Maestro Segerstamille. Mutta se kirja todellakin tekee oikeutta hänelle. Se on niin aivan uskomattoman hieno kirja. Mutta siinä on yksi semmoinen kohta, että kun mä sen luin, mä olin, että oho, ja mä kysyin siitä sitten Leifiltä myöhemmin tässä kyseisestä kohdasta. Ja se kohta on sellainen, missä Leif on tulossa johtamaan
niin Jumalten tuho nimistä oopperaa, niin oopperaan, niin generaalinäytöksi, joka on siis myyty, niin kuin generaalinäytökset on myyty, ihan niin kuin Full House. Mutta osoittautuu, että mies pääosan esittäjä on sairastunut ja haluaa säästää ääntään niin, ensi iltaan. Joka on aikamoinen tietysti tilanne, koska kuitenkin nyt on Full House myyty, tämä on kenraali näin, ja jolla on sitten oopperan johtaja Raiskinen, joka on Leifin vanha kaveri, aika mainio tyyppi, sanoo ohi menen Leifille, joka on tuossa siis johtamaan sitä, että laulat sä Siegfriedin roolin. Mihin Leif vastaa, että kyllä. Ja seurauksena on se, että Maestro Segerstam niin vetää sieltä opera montusta niin tämän Siegfriedin roolin tässä siis viisituntisessa oopperassa, samalla kun hän johtaa orkesteria. Niin mä pidin tätä niin kuin aika niin kuin poskettomana. Siis niin poskettomana, että mä sitten sanoin Leifille kerran, että kun siellä on Minnan kirjassa sellainen yksi juttu, missä sä laulat Siegfriedin roolin Jumalten tuhossa, samalla kun sä johdit orkesteria, niin pitääkö se paikkaansa? Niin Leif oli siinä siis vähän niin kuin närkästynyt. Että totta kai se pitää paikkansa. Se on kirjassa, se pitää paikkansa. No sitten mä sanoin, että kuitenkin siis, jos sä niin kuin laulat siinä, niin siihen lauletaan siis sanoja koko ajan, jotka vaihtuu koko ajan. Miten sä pystyt laulamaan siis sen roolin, samoin kun sä johdat niin kuin orkesteria, kun siinä kuitenkin vaihtuu ne sanatkin. Niin Leif jälleen pikaisen närkästyneenä sanoi, että no olihan hän kuulemma siis aikaisemmin johtanut eri paikoissa, niin jos silmäily niitä sanoja. Jos ajatellaan siis tämä, siis siitä näkökulmasta, että se niin rikastut tilanteissa, niin ehkä sellaisilla tavoilla, mitä sä sillä hetkellä et edes ajattele, että olisi tarpeen. Tai että tuskin Leif oli ajatellut koskaan, että hän tulisi niin kuin laulamaan Siegfriedin roolin. Ja totta kai toi on sellainen erityisominaisuus hänessä, kuten monet muutkin hänen ominaisuudet, josta me voi ajatella, että hän on tuollainen niin erityisellä tavalla erityinen. Mutta voihan sussa joku siis osa siitä erityisyydestä jonakin siemenenä, niin vähän sen kuitenkin kasvaa nykyistä enemmän. Ja sitä kautta sit voisi kasvaa sellainen mahdollisuus, mihin seuraava kuva liittyy, että mä olin tuolla Tavastia-klubilla yhdessä tilaisuudessa, siinä yhteydessä sitten olin myöskin Tavastia-klubin legendaarisella backstageillä, jossa tässä on kuva, että tämähän on siis Euroopan mittakaavassa maineikas backstage, että se on kuitenkin yksi vanhimpia jatkuvasti toimineita rockklubeja, Tavastia-klubi, että se on huikea pienosinstituutio. Mä esiinnyin sieltä Tavastia-klubin lavalta siinä tilaisuudessa, mikä siinä oli järjestetty. Ja tajusin sen yhtäkkiä siinä, että kun mä valmistaudun, että perhana, että mähän olen edellisen kerran esiintynyt niin täällä Tavastia-klubin lavalta niin vuonna 1981. Siinä tilanteessa, missä Emma Numminen ja mä oltiin julkaistu kirja Teräs-sinfonia, ja sitten oli tämän kirjan Teräs-sinfonia, mikä me Emman kanssa oltiin julkaistu, niin julkistamistilaisuus. Ja että mä olin silloin 28-vuotias, ja siihen julkistamistilaisuuteen liittyi sitten huikeana elementtinä se, kun se oli Tavastia-klubilla, että siellä Eppu Normaali esiintyi yllätysbändinä. Mutta ennen kuin Eppu Normaali esiintyi, siinä esiintyi yksi toinen bändi, jolla oli sitten tavallaan tällainen eräänlainen, ei nyt sanoa laulusolisti, mutta joku kuitenkin tavallaan solisti. Jossa bändissä niin soitti Jukka Orma, kitaraa, siinä oli Pave Maijanen bassossa, Pedro koskettimia, ja sitten Emma Numminen oli rummuissa, ja sitten E. Saarinen tempasi siinä räppiä ennen räppiä.
siitä kirjasta Teräs-sinfonia, mitä me oltiin niin julkistamassa, joka siis vieläkin tuli pikkasen semmoista niin kuin tuskan hikeä otsalle, kun mä muistelen sitä jännittyneisyyden astetta, mikä siinä oli kuitenkin ennen sitä esiintymistä, mutta samanaikaisesti myöskin sitä niin kuin uskomattoman hienoa sit fiilistä loppujen lopuksi, kun Pedro huusi sieltä, että okei, jääkkä, tosta lähtee, 1, 2, 3. Ja sitten kun se pamahti liikkeelle, se oli hemmetin hieno blues-komppi, mitä kaverit siinä niin kuin tempas, jolloin syntyi tällainen kato ihana, kasvava imu siihen heittäytymiseen. Ja miksi mä mainitsen tämän, johtuu siitä, että siis tämä oli vuonna 1981. Ja mä olin siellä nyt ensimmäistä kertaa sen jälkeen esiintymässä, siinä lavalla, ei nyt minkään bändin, minkään asteisena solistina, vaan tämmöisenä tavallaan niin kuin rockstara-filosofina. Ja mä ajattelin siinä, että ehkä mä 21 jotenkin keksin tällaisen jonkunasteisesti siemenen ajatuksellisesti, että koska mulla kuitenkin semmoinen joku ajatus siellä sisällä etsi, että miten mä haluaisin mennä eteenpäin. Että sellainen soiva joku ajatus siellä etsivästi, niin sitten pikkuhiljaa niin kytkeytyi erilaisiin juttuihin. Ja näin sitten syntyikin sitten vuosia myöhemmin, onko sitä vuosikymmeniä myöhemmin, jotain sellaista, mille ei ollut valmista nimeä olemassa, jolla ei ole vieläkään mitään nimeä olemassa. Jos sanot vaikka, että tämä, mikä nyt just on meneillään, niin on kurssi. Mä sanoisin, että toi nimike ehkä ei tee kyllä kovin hyvää oikeutta sille, mikä tämä niin mun mielestä tosiasiassa on ja todennäköisesti sunkin kokemuksen mukaan on. Jos sitten sanot näin, että no se on semmoinen tavallaan inspiraatioluento, niin mä sanoisin, että ei toika tee oikeutta sille, mikä tämä on, koska tässä ei ole pelkästään kysymys siitä, että sä jotenkin ikään kuin inspiroituisit. Et musta tässä on siis jotenkin niin kuin syvempi se pyrkimys, tai ikään kuin etsi jotakin yhtä tiettyä esimerkiksi inspiraatiota. Että sulla voi olla jotain ilmiöitä, että sillä ei ole nimeä, mutta siitä huolimatta joku saattaa jossakin vaiheessa ihan kuin lähteä orientoitumaan jonkun toisen kontekstin kautta tavallaan niin kuin oikeaan suuntaan hänen sen jonkun luovan pyrkimyksen kannalta. Ja sitten käyttää jotakin metaforista kieltä, jotakin kuvainnollista kieltä, ehkä niin kuin omassa mielessäänkin sen jonkun jutun tuollaisena pyrkimyksenä. Joku tämmöinen suomalainen rockstara, meidän Jerome kertoi, niin oli niin kuin pistänyt Instagramiin tämmöisen teksti johonkin meidän Jeromen juttuun, että hän harrasti miekkailua lapsena ja hän vieläkin muistaa sen hetken, kun Saarisen pojat oli siellä. Ja sitten sinne tuli tällainen niin kuin yksi kaveri niin kuin hakee näitä miekkailussa olevia skidejä niin leopaditakissa. Niin hän ajattelin, että mikä hemmetin bossi tämä on. Ja että mä olin aika otettu tästä. Mutta se pointti siis tässä on se, että sä et mitenkään voi tietää, jos sä annat itses avautua niille tilanteille, mitä syntyy, niin sä et mitenkään voi kiistää sitä, etteikö se voisi siellä jäädä muhimaan. Jos sä annat sen muhia, jos sä annat sen jotenkin sen sun jutun niin kuin kasvaa, totta kai sun täytyy samanaikaisesti kehittää erilaisia sun osaamisia. Mutta se varsinainen ikään kuin kokonaistarina saattaa olla sellainen, että sille ei ole valmista nimeä per tämä hetki. Ja tämän takia, jos sä haet sitä sun orientaatiota sen nimikkeen tasolla, niin voi olla, että sä et koskaan tule sitä löytämään. Varsinkin, jos sä sitten lisäksi et salli sen hakevan ajatuksen soida, joka siis olisi se, että jos et kestä sitä ikään kuin epämääräisyyttä, mikä tällaiseen luovaan prosessiin, jos me sitten ajattelemme Sibeliuksen yksi hengessä, niin sisältyy. Niin tämä kaikki mielessä, niin katsotaan meidän toinen esimerkki, video. Tämä jälleen löytyy YouTubesta. Tämä on vähän pidempi kuin meidän aikaisemmat esimerkit. Ja vie meidät Zaireen tilanteessa, missä Muhammad Ali on nousemassa niin kehään haastajana.
istuva maailmanmestari on häntä melkein 10 vuotta nuorempi, niin jos te katsotte, joka sekin on löydettävissä YouTubessa, koko se ottelu, jos te kuuntelette sen selostuksen, niin tämä selostaja käyttää ilmaisua aging former champion, niin Alista. Että siis ennakkoveikkauksessa niin Alin mahdollisuus on erittäin pienet, niin tätä 190 senttistä, niin George Foremania vastaan, joka siis on häntä melkein 10 vuotta nuorempi, niin tässä ottelussa, mistä on huikea dokumentti julkaistu, sen nimi englanniksi on When We Were Kings, ja niin kuin sanottu, se on kokonaan YouTubessa, niin katsotaan tämä pätkä tätä dokumenttia. Siinä ihan loppuvaiheessa tulee sellainen elokuvallinen insertti, jossa Miriam Makeba laulaa yhtä kappaletta, joka tämän meidän kannalta on irrelevantti, mutta älkää kiinnitä huomiota siihen, vaan katsotaan tämä pätkä, mä sitten analysoin sitä vähän. Okei, mä pysäytän sen tuohon. Nyt, jos ajatellaan tätä palaa nyrkkeilyhistoriaa, niin näiden meidän teemojen valossa, niin siis yksi tällainen ajatus, joka mun kannalta on ollut tavattoman keskeinen ja kiinnostava, on se kysymys, että kun ihminen elää jossakin ympäristössä, jossakin kontekstissa, jossakin, jos nyt annetaan silleen kokonaisuuden nimityksen systeemissä, niin on mahdollista, että se ihminen tietää jotakin keskeisiä piirteitä sen kyseisen kokonaisuuden systeemin niin dynamiikasta. Eli että mitä tapahtuu, jos jotakin tapahtuu seurauksena. Ja siis, että minkälaisia lainalaisuuksia siellä vaikka on, niin on tietysti yksi sellainen asia, että ihminen vaikka tarkkailee ulkoa päin jotakin kontekstia, jotakin ympäristöä, jotain kokonaisuutta, niin hän saattaa sitten huomata hyvinkin selvästi vaikka tuttava pariskunnasta, että heidän vuorovaikutuksensa, miten se itse asiassa niin syökin heitä molempia. Ne on upeat tyyppejä erikseen, mutta jotenkin kun ne on yhdessä, he alkaakin syödä toinen toisiaan ihmeellisesti se vuorovaikutuksen kautta, mikä syntyy, niin voi olla vaikka ulkoa päin hyvin selvästi sun havaitsema tilannesi jossain sun tuttava vaikka pariskunnassa. Tai että ihminen katselee jotain vaikka teknistä järjestelmää, niin voi olla, että se tekninen järjestelmä ulkoa päin on ihan täysin hallittavissa. Ja sitä kautta niin myöskin kontrolloitavissa niiden muuttujien osalta, kun halutaan, että se kyseinen järjestelmä sen oman dynamiikansa kautta saa aikaiseksi tiettyjä seurauksia. Mutta vaikka näin on, että joskus me tiedämme jostakin kokonaisuudesta tai jostakin systeemistä ihan tosi tosi paljon, niin monet kokonaisuudet, missä meidän elämä tosiasiassa tapahtuu, on sellaisia, että ne ei täytä tätä ehtoa. Vaan että se, mitä siinä tapahtuu, niin on pitkälti vasta kesken esimerkiksi. Ja tämän takia niin se ei ole edes periaatteessa tiedettävissä, että mihin joku juttu niin kuin liittyy loppujen lopuksi. Että joku tyyppi on vaikka tavasti ja lavalla, ja sä et voi mitenkään tietää, että mitä se tarkoittaa, kun pannaan 20 vuotta mukaan sitten siihen just sen henkilön kannalta. Ja siis, että tässä mielessä mua on kiinnostanut se kysymys, että mitä voisi tarkoittaa onnistuminen niin semmoisissa systeemisissä ympäristöissä, semmoisissa kokonaisuuksissa, jotka on tämän jälkimmäisen kaltaisia, siis sellaisia, missä sä et voi tietää, mikä se kokonaisuus itse asiassa on tai se systeemi on, että sä oot siellä sisällä. Ja näin ollen siis, että mitä voisi tarkoittaa luovuus, siis se, että jollain kekseliällä tavalla, jollakin uudella tavalla, niin onnistumista synnytetään sen jonkun kokonaisuuden sisällä, mikä edes ei ole tiedossa, että mikä se tällä hetkellä on. Voisi sanoa, no monta kertaa varmaankin, niin moni pitää ihan hulluna sitä, mikä loppujen lopuksi osoittautuu ihan tosi järkeväksi ja tosi rakentavaksi. Että varmaan tällainen olisi ainakin yksi pointti. Ja nyt tämä systeemiälyn käsite tai sana on vaan nimike siis sellaiselle meissä olevalle kyvykkyydelle oppia, toimia, sopeutua ympäristöihin,
jotka on vain osittain meille tiedossa, mitä ne on. Ja mun kannalta siis se kiinnostava elementti siinä liittyy siihen, että ihmisillä on monenlaisia tapoja haistella sitä kokonaisuuksia, semmoisiakin, mitkä ei palaudu johonkin esimerkiksi vaikka verbaaliseen ilmaisuun tai numeraaliseen ilmaisuun. Että sä jollakin tavalla vaan tunnet esimerkiksi jotakin siitä kokonaisuudesta, missä sä olet, ja sen kautta sitten onnistut, olet luova siihen tilaisuuteen nähden enemmän kuin ilman sitä kyseistä niin kykyä sä olisit ollut siihen kokonaisuuteen nähden. Nyt tästä näkökulmasta siis ajateltuna Muhammad Alin systeemiäly, niin tässä hänen dramaattisen paluun ottelussa Zairessa, jos te ajattelette ensiskin, niin sellaista ulottuvuutta, jota siinä Leif-videossa ilmensi se asetelma, missä on sitä ja tätä pilveä. Timpani on sellainen värähdys taustalla ja sisällä soi tämä hakeva ajatus. Ja edelleen sitten, että hän pureskeli teemoja. No, voisi sanoa, no mistä tuossa on kysymys? No, tuossa on kysymys tietynlaisesta virittymisestä. Tuossa pohjustetaan sitä, että sitten kun hän alkaa kirjoittaa, että sitten niin ehkä syntyy myöskin jotain. Ja että voi olla paljon sellaisia asioita, mitkä vaatii oikeastaan aika pitkäänkin virittymisen, aika pitkäänkin pohjustamisen, jotta sitten se voi se luova lisäarvo todella syntyisi jossakin tilanteessa. Sanotaan vaikka Alin osalta, niin kuin me näimme, yksi keskeinen piirre siinä, että hän onnistui tässä ottelussa, niin oli se, että hän sai valtavasti vartaloiskuja, mutta hänen vartalonsa oli niin trimmattu, että hän pystyi ottamaan niitä vartaloiskuja niin aika kevyesti vastaan. Ja että hän näiltä osin siis oli valmistautunut siihen tilanteeseen, niin tämä virittymisen teema, pohjustamisen teema, latautumisen teema, niin tarkoittaa myös se vielä yhdellä tavalla esimerkiksi sitä, että edelleenkin silloin tällöin minulta kysytään, että Esa, kun sulla on luento, joku esiintyminen, niin jännität sä ennen sitä luentoa tai sitä esiintymistä, johon mun vastaus on se, että no luultavasti mun kroppaa, jos fysiologisesti tarkkailtaisiin, niin pantaisi merkille, että siellä on paljon sellaisia tiloja, joita mulla myöskin niitä aika samoja tiloja on silloin, kun mä vaikka jännitän jotain. Mutta mä siitä huolimatta niin kutsuisi sitä jännittämiseksi, mä en raamittaisi sitä jännittämisenä. Sitä tapahtumasarjaa, minkä fysiologisia tiloja ne ehkä sitten mahdollisesti on, jotka herää mun kropassa niin ennen tuommoisen jonkun ison luennon toteutumista, koska mun kannalta se on latautumista. Että me sanotaan, että Bruce Springsteen esiintyy, sanotaan Philadelphiassa kolmatta iltaa peräkkäin, ja kaksi edeltävää iltaa on mennyt ihan uskomattoman hienosti ja ilma on niin kuin tosi mahtava, että siinä ei ole mitään tavallaan, missä pitäisi olla niin kuin huolissaan. Kysytään, että no millaiset on Brucein kropan tilat 10 minuuttia ennen, kun joku stage manager sanoo, että guys, it's the moment. Niin mä sanoisin, että no todennäköisesti niin siinä käy kaiken näköistä semmoista hänen kropassaan läpi, mitä joku jossakin toisessa tilanteessa pitäisi ihan niin kuin jännittämisenä. Mutta se on osa sitä kyseistä luovaa prosessia, tämä on hirveän tärkeää, koska nyt saattaa olla niin, että jos sä hahmotat jonkun jutun jännittämisenä, niin sen seurauksena sit et ryhdy siihen ylipäätänsä, koska sun saattaa jostakin syystä olla sellainen taas metatason, ylemmän tason ajatus, että oikeastaan pitää niinku välttää tilanteita niin tavallaan sun kannalta, että missä niinku ihminen jännittää. Versus se, että sä hakisit tilanteita, missä voit opetella olemaan määrätynlaisissa, ehkä jossakin määrin tukalissa fysiologisissa tiloissa, koska näet, että tämä on osa sitä luovaa prosessia. Sulla ei voi olla sitä luovaa prosessia, jos ei sulla ole tätä fysiologista tilaa osana sitä prosessia. Siis tämä luovuuteen liittyvä prosessiajatus on tässä se, mikä on se keskeinen pointti. Ja johonka nähden sitten, niin hyvinkin voi olla, että ei ole valmista käsitteistöä katsoa sitä koko prosessia. Et kun mä tarjosin tuossa ensimmäisessä jaksossa Himasen Pekan kautta, niin tämän ajatuksen sun oma elämä taideteoksen, se on yksi tapa nimittää sitä prosessia niin, että sä kenties hyväksyisit osan sitä prosessia, niin luovan tapahtumasarjan edellyttämiä sellaisia vaiheita, mitkä ei välttämättä ole sellaisena niin palkitsevia. Viritä, pohjusta, rakenna taustatilannetta.
kohta 2. Kokeile, ehkä yllätys toimii, ehkä joku quick fix saattaisi olla ratkaisu. Nyt tässä, kuten Norman Mailer, siis tämä tukevampi näistä kahdesta kommentaattorista, kuuluisa amerikkalainen kirja, joka kirjoitti upean kirjan tästä kyseisestä ottelusta otsikolla The Fight, niin kuvaa sitä hyvin selvästi, kun hän sanoo näin, että et Ali käytti, mitä Mailer siinä kutsuu, right hand lead, että siis johtaa oikealla. Mikä tarkoittaa siis sitä, että kun hän on vasen kylki edellä vastustajansa, niin tämä oikealla johtaminen, niin se kestää sen nyrkin tulo sieltä kauemmin, kuin jos hän olisi niin vasemmalla lähtenyt, ja sitten vasta kun tilanne on avattu, niin tullut sillä oikealla, mutta hän johtaa sillä oikealla. Joka on riskialtis isku, ja varsinkin tuollaista vastustajaa vastaan, jolla on siis aivan järisyttävä, niin vasen koukku, niin sä niin kuin avaat itse sille vasemmalle koukulle, mutta sun täytyy uskoa, että sä pystyt sen tekemään ja ehkä sitä kautta yllättämään tämän sun vastustajan, joka ehkä ei ollenkaan odota, että tollainen olisi mahdollista. Tämähän on Mailerin ajatus koskien sitä ensimmäistä erää, että ihmisille voi olla joku tollainen quick fix idea, että miten sä hoidat jonkun keissin, ja joskus se voi olla, että se quick fix tosiaan toimii, että ihmiset totta kai kannattaa yrittää olla proaktiivinen, niin kuin sanotaan, aloitteellinen, ihmisen kannattaa miettiä tilanteita ja katsoa, miten sä pystyt ehkä tuon homman niin kuin hoitaa oikeastaan siinä aika nopeasti kotiin. Mutta sitten samanaikaisesti voi olla, että se ei toimikaan. Nyt jos sanotaan, okei, no mitä sä teet silloin, jos se joku juttu ei toimikaan? Niin ainakin yksi on se, että sun täytyy säilyttää toivon ilmapiiri, koska jos sä menetät sun toivon ilmapiiri, niin kaikki on menetetty. Ja sun täytyy jotenkin luoda se backbeat, niin positiivisesti, siitä huolimatta sä et välttämättä tiedä, mihin tämä niin kuin päätyy. Jumakka, tämä on just siis se ajatus mun mielestä, mihin mä yritin viitata ensimmäisessä jaksossa, siinä Leif Sibelius ykkösanalyysissä, ennen sitä vaihetta, kun niin kuin Leif sanoo, että sitten yhtäkkiä, niin se juttu kirkastuukin. Niin tämä on se sama teema, mutta nyt hieman toisella tavalla ilmaistuna, että sun täytyy säilyttää usko, sun täytyy säilyttää se toivo, sun täytyy säilyttää se positiivisuus, vaikka sulla ei välttämättä ole rationaalisia perusteita siihen, miksi sä tässä uskot, että sä keksit jonkun konstin mennä eteenpäin. Missä kohdassa, niin yksi sitten tällainen prinsiippi, mitä voi noudattaa, on se, että et sä hankkiudut kohti sitä, mitä sulla ainakin on joka tapauksessa. Ja siis huomakkaan tämä, että jos sä hankkiudut sisäänpäin kohti sitä, mitä sulla ainakin on joka tapauksessa, että et on niin kuin tiettyjä juttuja, mitä sä rakastat. On tiettyjä juttuja, mitkä niin kuin määrittelee, mikä sun ihmisenä olevuus on. Että tapahtuu mitä tahansa, niin tämä ankkuri ainakin on. Niin siinä tilanteessa, missä et tiedä, että miten tämä suorituksen tasolla ratkaistaan tai teknisesti hoidetaan, niin on yksi, mitä Ali tässä siis tekee, niin kuin Norman Mailer sen siinä kuvaa. Samoin kuin se, että hän hakee yhteyttä jotain itseään suurempaan. Niin Alihan osana tätä valmistautumistaan, osana sitä ykköskohdan virittyneisyyttä, niin oli, mikä hänen tyylinsä on muutoinkin, niin etsinyt yhteyttä näihin tsairelaisiin, josta tämä yleisö pääosin tällä ulkoilmaisella tarinalla koostui. Et sairaalaiset koki, että Ali on meidän mies. Sekin huolimatta, että George Foreman yhtä musta kaveri kuin Ali on. Mutta hän oli tullut sinne paikalle ensiskin niin tämmöisten Saksan paimenkoirien kanssa, jotka olivat symboli niin hollantilaiselle siirtomaavallalle. Ja ei hän tehnyt niin kuin elettäkään löytääkseen niin näitä sairaalaisia, joka ihan mahdollinen. Pointti tietenkin, että joku on nyrkkeellä, se keskityt siihen sinun niin otteluun. Mutta tämä ei ollut Alin orientaatio pelkästään. Ja tämän seurauksena siis se yhteys johonkin suurempaan, niin siinä tilanteessa, mikä tuossa äskeisessä videopätkässä näkyi siten, että siis tämä Ali Bumaye, että hän niin haki siitä yleisöstä, niin tukee siinä omassa pyrkimyksessään. Siinä tilanteessa, missä hän ei tiedä, miten hän hoitaa tämän. Sen ohella, että hän menee sisäänpäin kohti sitä omaa ydintää ja omaa niin kuin, sinne jonnekin mysteereihin ankkuroitua ihmisenä olevuutta myös, on niitä voimanlähteitä
joka sitten suhteessa tähän myöskin operatiiviseen tavoitteeseen, että jos sä oot nyrkkeilyottelussa ja sä et tiedä, miten sä hoidat tämän sun vastustajan, koska sun suunnitelma, miten sä olit ajatellut sen hoitaa, ei toiminutkaan, niin keskeisen tärkeintä on se, että sä suojaat sitä, mitä on kaikkein arvokkainta. Nyt jos sä oot nyrkkeilijä, niin mikä sus on kaikkein arvokkainta, joka kroppaa niin kuin huipputrimmattu, sä tiedät sen, sä pystyt ottamaan kehoon iskuja, mutta päähän sä et pysty ottaa iskuja. Niin tämän takia sun täytyy suojata sun päätä, joka on siis ilmeinen pointti, ikään kuin intellektuisesti puhuen, jos sä oot nyrkkeilijä, nyt on tärkeä kohta, mutta sun kannalta näin ei välttämättä olekaan. Sä et välttämättä tiedä sun elämän kontekstissa, sun elämän tilanteissa, sun elämän niin kuin niissä ympäristöissä, missä tuleekin iskuja, että mikä on se sun arvokkain. Ja tämän takia sä saatat sitten hämääntyä niin, että sä avaat sen sun puolustuksen koskien sitä, mikä on sun kaikkein arvokkain. Tämä tapahtui mun mielestä Nokialle. Se pointti ei ole se, että mitä joku markkina-analyysi sanoo, vaan mun kannalta katsoen se, mikä Nokiassa oli arvokkainta, oli se henki, millä ihmiset toimii toisessa kanssa Nokiassa, niin ennen kuin sitten hommat lähti suunnilleen 2005, niin menemään alaspäin. Sen seurauksena, että keskeiset sellaiset mun mielestä johtajat, jotka olivat sen hengen rakentaneet, häipy sieltä. Ja nyt mä tiedostan sen, että moni voi, on kaikenlaisia analyysejä Nokian matkapuhelin ryhmän de facto tuhosta. Mutta mun kannalta katson, että tämä on se fundamentti. Näin tapahtuu, koska sun on erittäin vaikea hahmottaa ja numeraalisesti nähdä, että mitä tuommoinen henki ylipäätänsä edes on. Joka tarkoittaa sitten sun kannalta, mun kannalta ajatellen sitä, että sanotaan, kun ennen pitkään sulle varmaankin syntyy parisuhde, sitten kuvitellaan, että sulle syntyy parisuhde, sitten kuvitellaan se parisuhteeseen syntyy yksi lapsi, sanotaan 2 vuotta kulut, toinen lapsi, no mitä nyt tapahtuu, kun sä oot vaikka 32-vuotiaa, sulla on 2 lasta, sulla on hieno parisuhde, no se on nyt asetelmassa, mihin sinne tulee iskuja. Että tämä on jo ennakoit ihan täysin varmasti tiedossa. Ja nyt kun tulee iskuja siihen parisuhteeseen, voi sanoa, no ei tässä mitään ongelmaa, koska kyllähän ihmiset pystyy tuon hahmotaan, tämä tapahtuu ihan joka tapauksessa. Että he varmaan on jo ennakolta ajatelleet, että mikä tässä meidän parisuhteessa on kaikkein arvokkaa, että me haluamme vaalia sitä tässä asetelmassa, missä tulee iskuja. Että me varmaan halutaan nähdä tämä laajemmassa yhteydessä kaiken kaikkiaan, että tämä kun lapset on pieniä kestävä jonkun aikaa esimerkiksi. Että toi ei ole niin kuin kauhean intellektuaalisesti haasteellista hahmottaa, että jonakin päivänä tässä on edessä se tilanne, meidän vanhempi lapsi pääsee ripille tai tulee Prometheus-leiriltä ja hetken päästä on tilanne, missä sä oot jossakin niin kuin, vanhassa kirkossa Boulevardilla ja Annankadulla siinä kulmassa ja joku rehtori julistaa, ressun rehtori, että julistan teidät ylioppilaaksi ja sä itket siellä, kun sun lapsesi on siinä tilanteessa. Että se tulee niinku yllättävän pian kuitenkin kokemus osoittaa, mutta ihminen tarvitsee hahmottaa sitä niinku ajan jatkumoa. Et jos sä oot nyrkkeilijä, sä et välttämättä hahmota, mitä tarkoittaa se, että jos tässä niinku nyrkkeilijä on esimerkiksi 5 erää näin hemmetin kuumassa ilmanalassa. Et ollaan ulkoilma Starnilla, Chairesta, on niinku valtava kosteus. Et saadaan se stock and flow näkemystä meidän viime kerralta, että erilaisia juttuja kerääntyy. Että tiettyjä juttuja niin kuin virtaa ajan yli, mutta sä et välttämättä hahmota, mitä se tarkoittaa, varsinkin jonkin feedbackinä. Että siellä tulee joku takaisin kytkentä, että koska tapahtuu jotain, tapahtuu jotakin muuta myös. Niin tämä on siis se asetelma, missä se haaste mun mielestä meille on synnyttää sellaisia tilanteita, missä just nyt olemme. Jos sä uskot, että sä joudut ennen pitkään tilanteisiin, missä tulee siihen sun juttuun nähden iskuja, niin silloin sun kannattaa tietää, että mikä on se sun kaikkein arvokkain. Jotta sitten siinä tilanteessa et murru johonkin ihan niin kuin triviaaliin. Mutta alin osalta siis tämä haaste on meihin nähden helpompi, koska hänen kannaltaan niin se pointti on huolehtia siitä, että hän ei saa iskuja päähänsä. No sitten edelleen, mitä sä teet sitten tuollaisessa tilanteessa, missä sulla on se tilanne käynnissä, sä yrität löytää tietä ulos, sä et tiedä, mikä se tie ulos on. No okei, no sun kanssa analysoida sen nimenomaisen tilanteen erityispiirteitä, huomioiden sen, että siinä varmaan on kaiken näköistä semmoista, joka on ihan samanlaista kuin vaikka Alin kannalta, kun hän kohtasi Joe Frazierin Madison Square Gardenissa, jonka ottelun hän hävisi pisteillä.
Että varmaan tämä, mitä Everlastin kaverit on rakentanut tämän nyrkkeilykehän, niin tämä on ihan samanlainen mittojen suhteen kuin mikä oli Madison Square Gardenissa, mutta voihan olla, että täällä on jotain erityispiirteitä. No kun hän liikkuu siinä, hän huomaa, että tässä tosiaankin on erityispiirteet, sikäli että tämä pintahan on tosi pehmeä. Että tämä epätavallisen pehmeä, onko tämä jotenkin tämä kostea ilman alla vaikuttanut, kun tämä on rakennettu edellisenä päivänä tämä nyrkkeilykehä tänne, niin tässä on siis tosi raskas niin tanssia. Niin meikäläiselle Ali toteaa, no niin on Georgeillekin. Ja että tämä on tosi raskas pinta liikkua. Hän analysoi sitä, sitten hän joutuu kehäköysiin, ja olessaan siellä kehäköysissä, niin hän tietää hyvin sen, että miten George pyrkii tällä valtavalla saavuttavuudellaan, mitä hän pyrkii tekemään lähtökohtaisesti, hän pyrkii leikkaamaan niin vastustajan niin jonnekin kiinni, ja sitten hän niin takoo niin valtavilla iskuillaan niitä vastustajan alas, joka on se, mitä hän on tehnyt tässä otteluissa, kun hän on noussut maailmanmestariksi ja otellut tyypillisesti 2 erää. Niin hän on siellä kehäköysissä. Hän tietää itse asiassa, George halusi, että mä olisin kehäköysissä, mutta hän huomaakin sellaisen, että hei, nämä kehäköydet onkin poikkeuksellisesti löysät kehäköydet. Et no minkä takia ne on, no enpä tiedä, mutta se on fakta, että ne on. Et huomaakaa, joskushan sä voit jäädä ihan kiinni miettimään jotain, miksi joku on jollakin tavalla, mutta monessa operatiivisessa tilanteessa se varsinainen pointti on vaan todeta, miten se asia on ja se toimia siitä, että se on niin kuin se on käsin. Joka on se, mitä Ali tässä tekee, nyt kun hän analysoi lennossa tilanteen erityispiirteet, huomanne erityispiirteet, ja sitä kautta syntyykin sitten mahdollisuus tehdä toi kuutoskohta suojaassa sun arvokkain sen kautta, että sä pystytkin olemaan kehäköysissä ja kumartua taaksepäin, niin se ei ylety mun päähän. Ja näin syntyy sitten mahdollisuus ratkaisuun kehäköysien ulkopuolelta. Mutta jotta voi syntyä ratkaisu kehäköysien ulkopuolelta, sun pitää olla avoin sille mahdollisuudelle ylipäätänsä. Että huomakkaan, että jos joku henkilö osana opintoja, sanotaan diplomi-insinööriksi, niin on tällä kurssilla, voisi sanoa, että no miten tämä auttaa hänen niin kuin työelämäuraansa verrattuna siihen, että on suorittanut tämän tai tuon kurssin jonkun sellaisen, missä se ammatillinen hyöty on aivan ilmeinen. Vastaus kuuluu, no se hyöty, sikäli kun se on olemassa, on jotenkin epäsuora. Ja johtuu siitä, että se ihminen tuli ehkä ajatelleeksi täällä jotain sellaista, mitä hän ei olisi tullut ajatelleeksi, jos hän ei olisi ollut täällä, sitten pohjustu. Tietty sellainen mahdollisuus hänen siinä kokonaisprosessissa, mitä ei olisi tapahtunut sen kokonaisprosessin suhteen, jos hän ei olisi ollut täällä. Ja siis tämä on sitä logiikkaa, mihinkä tämä Aliprinsiikki 8 siis viittaa, että se, että sä olet täällä mun kannalta, tarkoittaa, että sä oot jonkun asteisesti valmis ratkaisuihin sen, mikä näyttää olevan se toiminta-alue ainoastaan. Ulkopuolelta voi tulla myöskin ratkaisuja. Ja erityisesti, ja nyt tämä on tärkeää, hyväksy ratkaisuja, vaikka niille ei olisi sanoja. Siis huomakkaan on paljon sellaisia asioita, mitkä on jo käsitteellisesti napattu kiinni, koska on huomattu, että tämä on tärkeä ilmiö. Nyt kuitenkin elämä on enemmän kuin mitkään sanat koskaan on. Että aina on enemmän elämässä kuin on mikään kartta siitä elämästä. Mutta ihmisen on erittäin vaikea pitää tämä tavallaan aivan ilmeinen prinsiippi mielessä. Ihminen hyvin herkästi lähtee ottamaan ne omat käsitteensä, omat sanansa, omat hahmotustapansa niin suorana kuvana siitä, miten asia todellisuudessa on. Ja sitten hän saattaa alkaa kuvitella, että hän oikeastaan on itse elämä hallinnassa, koska hänellä on tarpeeksi sanoja koskien sitä elämää. No, tämä prinsiippi näkyy tässä ottelussa erikoisen kirkkaasti siinä kohdassa, kun Norman Mailer kuvaa Alia sanomalla näin, siitä toisesta erästä eteenpäin, että Foreman, like everyone else, had assumed that Ali would dance. Et George oletti, että Ali, niin kuin kaikki muukin oletti, niin tanssisi. Että tämä on, mistä hän on kuullut, hän niin tanssii karkuun. Mutta Ali meni, ja Norman Mailer käytti ilmaisua, he went to the rope a dope. Käytti ilmaisua rope a dope. No nyt jos sä katsot hakukoneella, että mikä on rope a dope. Tämä on tämmöinen niin hassu ilmaisu, jos katsot, mikä on rope a dope. No se on tietynlainen nyrkkeilytaktiikka, jossa nyrkkeilijä asettuu kehäköysiin näennäisesti
avuttomana, jolloin vastustajasta niin näyttää siltä, että hän on yhden iskun päässä voitosta, koska kukaan ei mene kehäköysiin, ja koska sä oot siinä niin valtavan haavoittuva. Että ei kukaan tee tota. Mä katsoin eilen koko sen ottelun siinä alkuperäisenä selostuksena, nämä siis maailman parhaat asiantuntijat ei niinku havainneet, että mitä siinä tapahtuu. Ennen kuin se tosiasiassa tapahtuu. No miksi ne havainneet, mitä siinä tapahtuu, ennen kuin se tosiasiassa tapahtuu, kun Norman Mailerkin näin kepeästi kuvaa sen, että Ali invented rope-a-dope. No siitä syystä esimerkiksi, mä sanoisin keskeisesti, koska ei ollut käsitettä rope-a-dope. Ei ollut tuommoista sanaa, sä et päässyt sen sanan kautta kiinni siihen tilanteeseen. Koska käsitteet, sanat tulee jälkeen, elämä itse menee eteenpäin silloin, kun se on jotain luovaa. Mutta kiusaus on luulla, että sun käsitteet ikään kuin tavoittaa koko sen luovan prosessin sen seurauksena, kun sä sit katsot luovia prosesseja, niin se, mikä ei niiden sun käsitteiden kannalta näytä järkevältä, on sun mielestä hulluutta. Mutta vaihtoehto on hyväksyä, että tämä on luovan prosessin keskeinen tunnusmerkki, sille voi, ei välttämättä ole mitään sanoja. Että ei välttämättä ole selvää sanaa sille, mikä se sun niinku elämän projektio on, mikä se sun niinku pyrkimys elämässä on. Ei sille välttämättä ole mitään selvää sanaa nyt olemassa. Jos sanotaan, että okei, joku valmistuu diplomi-insinööriksi. Okei, mutta millaiseksi diplomi-insinööriksi? Ja joku valmistuu lääkäriksi, mä tiedän, täällä on lääkäriksi ihmisiä. No millaiseksi lääkäriksi? Että voihan olla, että sille ei ole sellaista nimikettä, kun sitten myöhemmin joku sitten keksii sen nimikkeen, kun se sun juttu on tullut tarpeeksi ilmeiseksi. Ja sitä kautta siis tämä hyväksy ratkaisut, vaikka niille ei olisi sanoja, prinsiippi on äärettömän tärkeä mun mielestä. Hyväksyä osana sitä jälleen cheek-tyyppistä, että kun suljet silmät ja annat itsesi lentää, että sä vaan luotat siihen prosessiin. Et jolle siis sulla ei ole selvää nimikettä lähtötilanteessa, mikä se edes on, niin on siis tämä, mitä Ali tässä tekee. Ja näin tullaan viimeiseen kohtaan, että kun loppujen lopuksi niin se ratkaisu tulee 8. erässä, niin sehän tulee, ja varsinkin tässä muodossa, missä nyt me katsotaan tämän dokumentin kautta, niin sehän näkyy hyvin selvästi, ikään kuin dramaturgisesti jotenkin, melkein ilmeisenä sitten loppujen lopuksi. Mutta se ei ole, jos sitä ottelua itsessään katsoa niin kuin ilmeisesti, että se päättyy niin kuin se päättyy. Mutta Alihan tekee siinä 5. erässä ikään kuin tämmöiseen hyökkäykseen testatakseen, että kuinka väsynyt George on. Ja toteaa, että George ei ole vielä tarpeeksi väsynyt, että mun pitää vielä edelleen odottaa. Että sä niin odotat sitä oikeaa hetkeä iskeä, joka tarkoittaa sitä, että sä hyödynnät aikaa kahden suunnassa. Yksi on se, että sä ajattelet, että on tämmöinen pidempi ajan jatkumo, jolla pidemmällä ajan jatkumolla niin tapahtuu sitä ilmiötä, mihin viittasimme viime kerralla, stocks and flow, että siellä jotain juttuja kerääntyy, tiettyä väsymystä kerääntyy, että tämä valtavan kuuma ilmanala, tämä kosteus tässä ilmassa, niin tämä kerääntyy niin Georgein kroppaan koko ajan. Mihinkä nähden sitten toisaalta tämä se pitkä jatkumo, niin sä katsot, mikä on sitten se oikea hetki, että sitten kun sä isket, niin sitten sun ei tarvitse paljonkaan tehdä, että se homma hoituu, joka on se, mitä hän sitten tekee 8. erän päätteeksi ja syntyy tämä huikea lopputulema. Tämä on sellainen mun kannalta ajatellen luovuuden logiikka, joka meihin nähden keskeisesti tämän työskentelyn suhteen, mikä meillä täällä on meneillään, niin kaikkein alleviivatuimmin niin ankkuroituu tuohon kohtaan 6. Et se mahdollisuus mun mielestä työskentelyn kannalta salissa, mikä avautuu, on, että sä pystyt, mä toivon, jollakin semmoisella tavalla, mikä myöskään ei palaudu johonkin selkeisiin sanoihin, yksinkertaisiin kiteytyksiin, johonkin tietynlaiseen käsitteistöön pelkästään, niin saattaa sun ajattelun liikkeeseen niin, että sun kokonaissysteemis niin voisi hahmottaa sen, mikä sun kannalta todella on arvokasta, niin syvemmin. Et jos mä sanoisin näin, että joku henkilö, vaikka tuli tänne viime kerralla, niin kuin moni tulikin, useampi tulikin, niin äitinsä kanssa. Niin mä sanoisin näin, että viime kerralla, kun meillä oli tarkastelussa, niin itse asiassa monella tavalla naisen suuruus. Koska ne esimerkit, mitä me käytimme viime kerralla,
sisälsi niin monia voimaleidejä. Et meillä oli viime kerralla meillä oli Lady Gaga, meillä oli viime kerralla Rouva Askola, meillä oli Miina Savolainen, meillä oli Kill Bill, että meillä oli tässä lady-hahmoja, joita ei sinällään kerätty yhteen ikään kuin jonkun naisuuden ilmentymään, mutta de facto ne esimerkit oli naisesimerkkejä, ne keskeiset esimerkit, millä me menimme. Nyt jos sä olit täällä viime kerralla sun äidin kanssa, se on sitten hirveän vaikea sun olla, jos et niin kuin jonkun asteisesti koe sun äitiä arvokkaampana kuin mitä, jos sä et olisi ollut täällä hänen kanssaan niin kuin ton tyyppisten teemojen niin avautuessa. Sen sun kokonaishahmotuksen kannalta, ei ainoastaan älyllisesti, vaan myöskin sen suhteen, että sä koet siitä kyseisestä teemasta, niin samalla kun sä ajattelet jotain. Ja sitä kautta niin, ilmiö, mitä kutsutaan emergenssiksi, ja nyt mä tulin jättämään tämän aika pitkälti auki, niin, koska sä pystyt katsomaan aika helposti, että mitä nyt on, jos katsot, mitä on joku sanakirja käännös tuommoiselle emergence, että jokin, mikä on kätkössä, tulee pintaan, tulee näkyväksi. Tai että et prosessi, minkä seurauksena jokin uusi järjestys ilmestyy. Niin tämmöinen ikään kuin ilmestymisen esiin avautumisen logiikka, niin on se ilmiökenttä, mihinkä käsite emergenssi liittyy, niin olisi sitten se mun kannalta, että jos ajattelet sun oman elämän virittymistä, niin kohti sitä taideteosta, mikä se ehkä voisi olla, niin voisi kuvitella, että sä haluaisit sisällyttää siihen emergenssin prosesseja, siis että jotakin sellaista syntyy, mitä sieltä lähtötilanteessa käsin sä et olisi voinut arvata, että sieltä ylipäänsä voi syntyä. Koska sen luonne on, sen, jos se syntyy, mikä on syntyäkseen se, että se yllättää sen, mitä sieltä alempaa katsoen tai aikaisemmasta vaiheesta katsoen, niistä erillisistä tiloista katsoen, ylipäänsä oli mahdollista. Ja mun kannalta ajatellen, jos mä ajattelen sitä, että mitä että erilaisten ihmisten, ketä mä oon saanut läheltä seurata elämässä niiltä osin, kun siinä jotakin todella suurta on tapahtunut, niin sen ihmisen elämässä hänen kauttaan, niin se logiikka on ollut, mitä mä tässä kutsun, emergenssin logiikka. Ja sitä kai tullaan takaisin siihen, mistä me lähdettiin liikkeelle, niin tällainen Epikteetos-tyyppinen prinsiippi, jossa siis, kun hän toteaa näin, että ei asiat sinänsä ole hyviä tai pahoja, vaan ihmisten käsitykset niistä tekee niistä hyviä tai pahoja. Niin hänensä just näillä sanoilla, mutta se ajatus on tämä. Niin se meidän käsitteet, meidän tavat käsittää, meidän tavat hahmottaa, niin on se taas työkalu, mihin nähden me voidaan parhaiten mun mielestä päästä tai helpoiten tai ainakin suhteellisen helposti luomalla se tilanne, missä saat sä sun omaa käsitteistöä liikkeelle, sun omaa ajattelun liikkeelle, niin luoda pohjaa sille, että sitten sellainen emergenssi, sellainen esiin avautuvuus voi tapahtua, mikä niihin erilaisiin sellaisiin sun omiin kyvykkyyksiin, siemeniin, erilaisiin vesoihin, mitä siellä sulla onkaan, missä sulla todennäköisesti ei voi olla kovin kattavaa käsitystä millään. Niin parhaimmilla voi syntyä, niin se on se sun paras versio, mitä me tässä toivotaan, että se antaisi tämä meidän tilanne niin sille pohjustusta. Bonks, kiitoksia keskittymistä, hyvät ystävät. Ja ensi viikolla hän on ollut hiihtolema, mutta sitten seuraavalla nähdään taas. Kiitoksia. Luova hulluusluento on nyt takanapäin. Mitkä on tunnelmat? No musta kokonaisuus oli kyllä aika sellainen jäntevä ja moniulotteinen. Että sit lisäksi tuossa toisessa jaksossa musta oli, mun tunne oli, että se jotenkin sellainen rock and roll jyskäs ihan hienosti. Mutta mähän olin siinä, tai mulla oli mielessä yksi tietty teema, mitä mä nyt en sitten kuitenkaan saanutkaan siihen mahtumaan, kun mä päätin siinä lennossa, että se ansaitsee tulla laajemmin käsitellyksi tämä kyseinen teema, kuin mitä tuossa aika raamis oli mahdollista tehdä. Ja et sellainen ehkä tunnusmerkki tänään mun kannat oli se, että et jotenkin ihmiset oli sillä tavalla vähän niin kuin varpaillaan jotenkin niistä teemoista, ihan siis positiivisessa mielessä enemmän kuin jollakin toiselle kerralla. Et se
toi semmoisen toisaalta herkkyyden ja semmoisen tietynlaisen, että oltiin nopealla pikataipaleella tunnelman siihen tilanteeseen, joka oli kyllä ihan tosi inspiroiva. Mutta se veti kyllä myöskin voimat aika lailla tässä nyt loppuun.